ja tervetuloa. Meidän tämä globaalien muutosten luentosarja on lähenemässä loppuaan, eli viimeinen kerta on tänään. Tämä oli siis suunniteltu ja toteutettu yhteistyössä ulkopoliittisen instituutin ja Vanajaveden opiston kanssa. Tänään meillä on tosiaankin edelleen kovin ajankohtainen aihe Syyrian ja Turkin asioista, kansainvaelluksesta ja varmaan tästä sodasta, joka on aamuin illoin TV:ssä eilenkin ja jatkuvasti. Tosiaan tänne on tullut Helsingistä juuri juna toi vanhemman tutkijan Toni Alarannan. Että tervetuloa. Kiitos. Joo, näin on areena sinun ja me jäädään kuulemaan. Joo, kiitos paljon kutsusta ja nyt näin joulun alla olisi mukavampia asioita puhua, mutta puhutaan valitettavasti aika rankoista asioista ja sodasta. Ja mä nimenomaan keskityn nyt tänään tähän Syyrian konfliktin, Syyrian sisällissodan kuvaukseen. Tavallaan niin kuin prosessin kuvaus siitä, että minkälainen konflikti, minkälainen laaja kansainvälinen selkkaus tuottaa ja on tuottanut tämän valtavan pakolaiskriisin. Niin kuin mä tuossa jossain vaiheessa tulen sanomaan, niin esimerkiksi nyt tämän kuluvan vuoden aikana, vuoden 2016 aikana, niin joka toinen Välimeren ylittänyt pakolainen on kuitenkin ollut nimenomaan syyrialainen, tätä Syyrian konfliktia paennut henkilö. Ja siinä mielessä mun mielestäni on tärkeää, että me saadaan mahdollisimman monipuolinen ja moniulotteinen kuva siitä, mitä Syyriassa on tässä viimeisen 5 vuoden aikana tapahtunut, minkälainen toinen toisiaan seuraavien tapahtumien ketju tätä valtavaa pakolaisuutta tuottaa. Ja sitten, jos mun ensimmäinen puolisko tästä esitelmästä tavallaan keskittyy nimenomaan tähän Syyrian konfliktin kuvaukseen, niin sitten toinen puolisko keskittyy siihen, että miten Turkki tässä alueellisena toimijana on samaan aikaan niin kuin osa syy siihen, että tämä konflikti on pidentynyt, raaistunut, ja sitten taas toisaalta varsinkin Euroopan unionin perspektiivistä Turkki on jonkunnäköinen ratkaisu myös tähän pakolaisongelmaan. Se on haluttu sellaisena EU:n toimesta nähdä, ja siinä on tietysti se selkeä syy, että koska Turkki on Syyrian naapurimaa ja hyvin huomattava määrä pakolaista nimenomaan Turkkiin päätynyt, niin Turkki on sitten tämmöiseen tilanteeseen ajautunut, että se on tällaisena portinvartijan roolissa. Tässä me nähdään tämä kartassa tämä tapahtumien ydinalue ja tavallaan Turkki on se silta, mitä kautta sitten tämä kriisi on tullut osaksi Euroopan unionin ja eurooppalaisten arkipäivää. Aloitan katsomalla nopeasti tätä lähtötilannetta 2011. On tietenkin niin, että pakolaisuus ja varsinkin Espanjaan, Italiaan, Kreikkaan kohdistuva pakolaisuus on ollut asia, jota on ollut olemassa viimeisen 10 vuoden aikana. Ja nämä maat on siitä sen paineen alla ollut pitkään, mutta nyt tietysti tässä viimeisen 5 vuoden aikana näiden Lähi-idän tulipalojen takia, niin tämä on ihan eri tavalla vielä kriisiytynyt tämä tilanne. Ja nyt sitten vuoden 2015 aikana ja tämän kuluvan vuoden aikana, niin tästä kaikesta alkoi tulla niin iso juttu, että se alkoi kriisiyttämään jo koko Euroopan unionia. Lähi-idässähän on alkoi 2011 näitä kansannousuja. Niitä on kutsuttu termillä arabikevät. Nykyään tätä termiä ei kauheasti enää viljellä. Tiedä, kuin hyödyllinen se oli alun perinkään. Puhutaan, että se on vaihtunut syksyksi.
Joka tapauksessa tapahtumasarja alkoi Tunisiasta, jossa niin kuin hyvin moninaiset syyt, nuorison työttömyys, eri piirien talousahdinko, kyllästyminen tämmöisiin niin kuin repressiivisiin hallintoihin, jossa, joiden puitteissa ihmisten osallistuminen poliittiseen julkiseen elämään on ollut hyvin rajoitettua. Tämmöinen erinäköisten syiden summa johti sitten 2011 siihen, että Tunisiassa alkoi tämmöinen mittava kansannousu hallintoa vastaan, ja se siitä sitten levisi muihin arabimaihin. Hyvin monessa mielessä tämä oli siinä mielessä tämmöinen niin kuin leimallisesti nykyhetken aikakausi, että sosiaalinen media näytteli tässä suurta osaa siinä, miten tämmöiset kansannousun tunnot, niiden tapahtumien kuvaukset alkoi levimään varsinkin nuorison parissa eri arabimaiden sisällä. Jos nyt maita katsoo, mitä tässä on tapahtunut sen vuoden 2011 jälkeen, niin tässä on aika monessa maassa sellainen tietynlainen kaari, jossa on yhtäläisyyksiä maasta toiseen, mutta sitten ihan yhtä tärkeää on huomata se, että jokainen näistä maista on sitten kuitenkin oma uniikki yksikkönsä, missä on sen maan sisäisen historian takia sitten eri tavalla tämä kansannousujen prosessi lähtenyt muotoutumaan. Tunisia monet pitää tätä alkuperäistä kansannousujen lähtöpaikkaa, niin monet pitää ainoana jonkunnäköisenä onnistujana siinä mielessä, että tällä hetkellä tästä päivästä katsottuna verrattuna sinne vuoteen 2011, niin voidaan sanoa, että asiat on muuttunut parempaan suuntaan. Kun melkein kaikissa näissä muissa maissa, niin valitettava totuus on se, että näin ei voida sanoa. Ja monessa maassa itse asiassa, ja varsinkin Syyriassa, asiat on muuttunut vaan paljon huonompaa suuntaan. Tunisia on ollut onnistuja siinä mielessä, että siellä keskenään taistelevat ryhmät, ennen muuta sekulaarit väestöryhmät ja sitten poliittisen islamin kannattajat, on pystynyt aika harvinaislaatuiseen kompromissiin neuvottelemaan keskenään semmoisen inklusiivisen uuden perustuslain, joka ottaa näiden molempien ryhmien kannattajakuntien niin kuin keskeisiä tavoitteita huomioon. Yksi iso syy siihen on se, että Turkin ohella niin Tunisia on ollut niitä arabimaita, Turkki ei ole tietenkään arabimaa, mutta Lähi-idän maita, joissa keskiluokka, sekulaari keskiluokka on niin vahva ja sillä on niin pitkä traditio, että se ei tämmöisen kansannousun paineessa, missä hyvin monessa näissä maassa niin tämmöinen populistinen, konservatiivinen ryhmä saadaan tämän poliittisen islamin prosessin taakse, mutta Tunisiassa nämä ryhmät on ollut sillä tavalla aika niin kuin tasavahvoja, joka mun mielestäni on mahdollistanut sen, että Tunisiassa on päässyt käyntiin semmoinen positiivinen prosessi, jota toivoisi, että tapahtuisi kaikissa näissä maissa. Mutta mikään ei ole Tunisian kohdalla turvattu. Ne samat ongelmat, mitkä oli 2011 talouden osalta, niin vaivaa Tunisia tänä päivänäkin, nuorisotyöttömyys ja sellainen talouden rakenteellinen vanha-aikaisuus. Ja ehkä kaikkein tärkeimpänä asiana se, että nuorisolla on tämmöistä niin kuin näköalattomuutta siinä omassa maassaan. Ja sen takia tänä päivänä myös Tunisiasta, vaikkei siellä ole sotaa, vaikkei siellä ole kenelläkään hengenhätä, niin sieltä jatkuvasti nuorisoa pyrkii Välimeren toiselle puolelle. Ja osa pyrkii laittomasti henkensä uhalla. Tämä on niin kuin valitettava fakta. Egyptissä sitten, mä en siitä sano kuin muutaman sanan, se on yksi näistä kaikkein väestörikkaimmista arabimaista ja monella tavalla semmoinen varsinkin Afrikan puolella suunnannäyttäjä. Egyptin kohdalla on menty ojasta allikkoon siinä mielessä, että sen vanhan hallinnon kaataminen johti muslimiveljeskunnan nousuun vaaleissa
hyvin vaikeaan selkkaustilanteeseen, mistä nämä eri ryhmittymät joko luonnostaan tai sitten poliittisen johdon manipuloimana alkoi näkemään toinen toisensa vihollisina. Ja sitten me ollaan palattu siihen tilanteeseen, että armeija otti uudestaan vallan ja järjestelmä on itse asiassa hyvin samantyyppinen, mitä se oli silloin lähtötilanteessa. Repressiivinen, poliittisia oikeuksia annetaan hyvin vähän, mutta sitten siellä on ne tietyt ryhmät, jotka tätä systeemiä tukee, niin kuin kaikissa näissä maissa. Ja se meidän pitäisi aina muistaa, kun me näistä repressiivisistä hallinnoista puhutaan, ja me puhutaan, että ne on diktatuureja, ne on sitä, mutta sitten siellä on myös aina kuitenkin aika iso ryhmä ihmisiä, jotka osallistuu sen hallinnon ja järjestelmän ylläpitämiseen. Eli se ei ole koskaan yksilitteinen juttu sanoa, että pyyhitään tämä vanha hallinto pois ja pistetään uusi tilalle. Itse asiassa niin ei ole onnistuneesti käynyt vielä missään. Libyan kohdalla meillä on ollut hyvin sekasortoinen prosessi, jossa pitkälti länsimaiden toimesta tämä Gaddafin hallinto oli tarkoitus syöstää ulos ja syöstiinkin. Sitä kutsutaan regiminvaihdoksi. Ajatuksena on se, että ulkoisten toimijoiden toimesta tämä vanha repressiivinen hallinto kaadetaan ja sinne luodaan jotain uutta tilalle. Ongelma on se, että siihen uuden tilan luomiseen on hyvin vähän panostettu. Ja esimerkiksi Libyan kohdalla niin tämän diktatuurin alasajo tarkoitti sitä, että maa vajosi aivan täydelliseen sekasortoon. Ja islamilainen valtio eli ISIS on sitten tätä sekasortoa, tätä tilaa, jossa kukaan ei oikeastaan koko maata hallitse, vaan siellä on erinäköisiä hallintoja ympäri maata ja erilaisia sotajoukkioita, niin sitten tämä jihadistiryhmät ISIS ja myös muut yleensä aina tämmöistä interregnum-tilannetta pystyy hyödyntämään, ja Libyassa nimenomaan kävi näin, ja tällä hetkellä siellä on täys taistelu, jotta ISIS saataisiin Libyasta kammettua ulos. Ja sitten tämä kaikkein suurin murheenkryyni, eli Syyria, jossa oli myös kansannousu. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen tämä prosessi niin kuin kaiken kaikkiaan. Tätä kansannousua, siinäkin oli monta eri astetta. Joka tapauksessa myös sitten Syyrian kohdalla niin Yhdysvaltain ja muiden länsimaiden toimesta lähdettiin tällaisen puolittaiseen regiminvaihtoprojektiin, johon ei sitten kuitenkaan ole panostettu niin kuin kaikkia panoksia, vaan se on jätetty tällaisen puolitiehen. Ja tietysti sitten Syyrian kohdalla on niin kuin sisällissota eri ryhmittymien välillä, mutta jo aivan alusta asti niin kysymys on ollut myös alueellisesta konfliktista, jossa esimerkiksi Saudi-Arabia ja Iran taistelee alueellisesta vaikutusvallasta, kuin myös Turkki. Ja sitten se on tietenkin viime kädessä noin niin kuin kansainvälisen järjestelmän tasolla, niin se on suurvaltakonflikti, johon Yhdysvallat ja Venäjä on sitten asettunut vastakkain. Ja kaikkia näitä tasoja käydään Syyrian maaperällä, Syyrian tavallisten syyrialaisten kustannuksella, näin voi sanoa. Valitettava fakta on se, että ainakaan näin lyhyellä tähtäimellä niin tämä kansannousujen ja tämän niin sanotun arabikevään saldo on hyvin sekasortoinen, väkivaltainen Lähi-Itä. Ja ainoastaan sitten niin kuin pitkällä aikavälillä, 10 vuoden päästä, meidän täytyy tehdä uusi tulkinta siitä, että oliko nämä kansannousut sitten kuitenkin pitkällä tähtäimellä semmoinen positiivinen merkki muutoksesta, joka joskus ehkä realisoituu, niin että tämä konflikti ja sekasorto on ollut välitilaa, jotta päästään johonkin eteenpäin. Sitä on mahdollista tällä hetkellä sanoa. Se, mikä tällä hetkellä maita leimaa, on konflikti ja se, että asiat on vain entistä huonommin. Tässä on jotain listattu päätekijöitä,
Syyrian ja Irakin sodathan on hyvin pitkälti toisiinsa kytkeytyviä, varsinkin nyt Isiksen tai islamilaisen valtion takia. Syyrian tukijoina on tietysti alueellisista toimijoista Iran ja sitten Hezbollah, joka on tällainen Shia-militanttijärjestö, ja sitten Venäjä. Ja Venäjähän tuli tähän konfliktiin niin kuin täydellä panoksilla mukaan vasta vuosi sitten, syksyllä 2015. Se tässä nyt monesti unohtuu, kun tätä konfliktia analysoidaan tällaisella niin kuin lyhytjänteisesti. Mä olen nähnyt paljon argumentointia jostakin tämän konfliktin piirteistä, jossa argumentointi perustuu siihen, että Venäjä teki sitä ja Venäjä teki tätä. Näissä niin kuin unohtuu se, että tämä konflikti oli kestänyt monta vuotta ennen kuin Venäjä tuli näiden hyvin brutaaleiden pommitustensa kanssa tämän Syyrian hallinnon tueksi. Siitä lisää vähän myöhemmin. Sitten taas tämä aseellisen sunnikapina, koska sitähän se nimenomaan on. Se on leimallisesti sunnikapina, mikä Syyriassa niin kuin on tämän kapinan tai opposition olemus. Sen tukijat on sitten näitä paikallisia sunnimonarkioita, Saudi-Arabiaa, Qataria, Arabiemiraatteja ja sitten Turkki, joka on tässä viimeisen 5 vuoden aikana varsinkin löytänyt itsensä tällaisena uudenlaisena islamilaisen maailman johtotähtenä, nimenomaan sunni-islamilaisen maailman johtotähtenä. Siitä mä tulen puhumaan hetken päästä sitten vielä lisää, koska se on ollut pitkään mun varsinainen tutkimuskohteeni. Ja sitten tässä on tietysti mukana Yhdysvallat ja länsimaita, ennen muuta Britannia ja Ranska, joilla on ollut sitten omia oletuksia siitä, että mikä tämä Syyrian opposition luonne on. Ja nämä olettamukset siitä, että mistä tässä Syyrian oppositiossa, tässä aseellisessa oppositiossa on kysymys, niin ne on niin kuin monella tapaa koko tämän homman keskiössä ja myös sen keskiössä, että kuinka vaikeaa on saada semmoista objektiivista analyysiä siitä, että mistä tässä konfliktissa on kysymys. Sitten jos tätä koko kakkua miettii, niin muita toimijoita on tosiaan ISIS, joka on alun perin muodostunut Irakissa. Se oli alun perin Irakin islamilainen valtio. Se on muodostunut Irakiin siis siinä prosessissa, joka alkoi 2003, kun Yhdysvallat toteutti tämän Irakin invaasion ja pistetään Saddam Husseinin diktatuurin pois päiviltä. Silloin koko Irakin keskusvalta, armeija, kaikki pistettiin pussiin ja sieltä lähti kytemään se prosessi, jonka tuloksena tämä Irakin islamilainen valtio sitten aikanaan syntyi. Tämä on hyvin oleellinen asia myös huomata myös Syyrian kannalta, että tämä ISIS ei ole siis syntynyt Syyrian sisällissodasta, vaan se on syntynyt tästä Irakin sekasorosta, jonka alkujuuret on siellä vuoden 2003 Irakin sodassa ja Yhdysvalta-Irakin valloituksessa. Irakin armeija on tässä sitten niin kuin ollut jonkunlainen murheenkryyni myös, koska vasta nyt se on siinä kunnossa, että pystyy taistelemaan ISISistä vastaan. Tässä ei ole kauhean pitkä aikaa, kun kuultiin raportteja siitä, että miten Irakistakin osa sieltä pakenevista ihmisistä on Irakin armeijan sotilaita, jotka kokee, että heidät on jätetty yksin sotimaan ISISistä vastaan ilman kunnon resursseja ja välineitä. Nyt se tilanne on vähän parempi ja se armeija siellä on niin kuin kykeneväinen taistelemaan. Irakin puolella toimii iso määrä Iranin tukemia Shia-joukkoja, jotka aktiivisesti osallistuu tähän Isiksen vastaisen taisteluun, mutta sitten siinä on tietysti ongelmallisempana piirteinä se, että ne on Iranin tavallaan sijaisarmeija Irakin puolella, ja Iranihan on tässä ollut pelin paikka sen jälkeen, kun tämä Saddamin diktatuuri sieltä kaadettiin, että Iranin vaikutusvalta Irakissa on siitä päivästä saakka kasvanut. Syyrian puolella taistelee sitten hyvin moninäköinen joukko, myös erilaisia shia-militantteja. Pohjois-Irakissa taistelee erikseen sitten kurdeista muodostuvat Peshmerga-joukot, joita myös Suomen hallitus aktiivisesti kouluttaa ja tukee. Meillä on siellä koko ajan sotilasneuvonantajia kouluttamassa näitä Peshmerga-joukkoja
ne on ollut yksi tärkeimpiä voimia tässä Isiksen vastaisessa taistelussa, koska ne on tämmöinen yhtenäinen, hyvin koulutettu timmiporukka, jota Irakin armeija ei ole aikaisemmin ollut. Kurdeillahan on siellä ollut jo 10 vuotta autonominen alue siellä Pohjois-Irakissa, ja nämä Peshmerga-joukot on näiden tämän autonomisen alueen puolustusjoukot. Sitten Syyrian puolella on myös kurdivähemmistö, ja heillä on sitten taas erillinen armeijansa siellä, joka puolustaa näitä alueita. Se on tämmöinen vasemmisto-orientoitunut Turkin PKK, eli Turkin kurdien separatistijärjestö PKK oli ideologisesti liittyvä joukko, joka on nyt sinne perustunut tämmöisiä autonomisia alueita, ajaa muun muassa miesten ja naisten tasa-arvoa siellä. He on niin kuin Syyrian osalta Yhdysvaltain tärkeä liittolainen Isiksen vastaisessa taistelussa ja aiheuttaa koko ajan ongelmia niin kuin tähän Yhdysvaltain ja Turkin väliseen suhteeseen, koska nämä Yhdysvallat ja Turkki ei pääse tästä Syyrian kurdien ryhmästä minkäännäköiseen kompromissiin. Turkki haluaisi pistää tämän koko YPG pois päiviltä, hävittää sen kokonaan sit rajan pinnasta. Yhdysvallat sen sijaan pitää sitä tärkeimpänä liittolaisena. Sitten Syyrian puolella on tämä surullisen kuuluisa Vapaan Syyrian armeija, jota mediassa puhutaan niin kuin se olisi joku olemassa oleva iso armeija. Mitään semmoistahan siellä ei ole. Siellä on 1 000 ja 1 000 000 erilaista kööriä. Osa on täysin paikallisia, osalla on vähän isompaa alueellista niin kuin kannatusta. Ja sitten kaikkein tärkeimpänä tekijänä Syyrian tässä aseellisessa sunnikapinassa erilaiset jihadistiryhmät, jotka on hyvin monesti kansainvälisiä. Siellä on Kiinan uikureista saakka erilaisia sunnijihadisteja taistelemassa näissä ryhmissä. Kuuluisin niistä on tämä Jabhat al-Nusra, eli paikallinen Al-Qaida, mutta siellä on myös paljon muita. Tämä koko porukka taistelee Irakissa ja Syyriassa. Ja tässä on niin kuin erilaisia liittoutumia, koalitioita, tasapainon hakemista siitä, miten nämä kaikki suhteutuu toisinsa. Tämä on jumalaton niin kuin vyyhti, jota on hyvin vaikea pitää hanskassa. Saanko kysyä? Keskeyttää. Saa. Israelilaiset, jos olisitko sinä millään tavalla? Israel. Israel näkee tämän tilanteen ihan omasta perspektiivistään. Se ei itse asiassa esimerkiksi Syyrian tapauksessa halua minkään näiden osapuolien voittavan. Se ei halua Assadin hallintoa takaisin valtaan, se ei halua jihadisteja sinne valtaan. Se on tavallaan niin kuin ihan oma lukunsa, mutta Israelilla ei ole kauheasti mitään aktiivista sotilastoimintaa ollut, paitsi nyt viime päivien lukuun ottamatta, jolloin se on yhtäkkiä ruvennut hyökkäämään ilmavoimien kautta Syyrian hallintoa vastaan. Sitten jotain väitteitä siitä, koska mun mielestäni tämä on tärkeää kuvata tämä prosessi mahdollisimman niin kuin monipuolisesti. Esiintyy paljon erilaisia väitteitä siitä, että mistä sodassa on kysymys. Tämä on ollut hyvin tämmöinen niin kuin leimallinen väite, tai ainakin se tulee niin kuin rivien välistä silloin, kun lukee lehdistöä, länsimaista lehdistöä. Sen taustalla on niin se ajatus siitä, että alun perin Yhdysvallat ja länsimaat on ottanut sen kannan, että tässä ollaan jonkun puolella, että tässä ollaan niin tämän sunnikapinan puolella, opposition puolella. Ja silloin se ajatusjuoksu on ollut semmoinen, että tämä aseellinen oppositio jotenkin edustaisi sitä demokratialiikettä, joka Syyriassa oli 2011. Ja tämä on se kaikkein suurin virhe. Se ei edusta sitä. Mä olen lukenut valtavan määrän raportteja, joissa tämän alkuperäisen demokratialiikkeeseen kuuluvat ihmiset sanoo, että tämä jihadisteista, ääri-islamisteista ja sunni-islamisteista jo muodostuva ryhmä ei edusta sitä heidän demokratialiikettään. Mutta Yhdysvaltain mielestä se ilmeisesti edustaa.
Eikä hyvin suurena todennäköisyydellä tämä väite, että syyrialaisten enemmistö tukisi tätä aseellista oppositiota, ei pidä paikkansa. Pikemminkin on niin päin, että viitteitä on paljon enemmän siitä, että enemmistö, varsinkin nykytilanteessa, kun tämä sota on sellainen kuin se on, ja kun siellä on niin paljon ulkomaalaisia jihadisteja, niin tämän paineen alla monet niistäkin, ketkä alun perin vastusti tätä repressiivistä diktatuuria, Assadin diktatuuria, niin itse asiassa tässä tilanteessa, kun vaihtoehtoja ei ole, niin kannattaa sitä. Ja mun käsityks, mä en ymmärrä tätä millään muulla tavalla kuin siten, että tämä laajojen kansanryhmien tuki Syyrian hallinnolle, siis syyrialaisten tuki sille, niin on jollain tavalla tarkoituksellisesti häivytetty näkyvistä mediassa. Mä en pysty tulkitsemaan sitä millään muulla tavalla, koska miksei sit missään puhuta, että näin on. Se tulkinta, minkä saa, on se, että diktaattori tappaa kansalaisiaan ja kukaan ei Assadia Syyriassa kannata. Ja tämä yksinkertaisesti ei pidä paikkaansa. Se ei silti tarkoita. Sen verran kysyä, että onko siellä puhut kumminkin siitä demokraattisesta liikkeestä, niin onko noista tuhansista osapuolista, mitä tuossa näytit, niin onko siellä yksikään semmoinen, joka ajaa sitä demokratiaa vai tuota, niin onko kaikki niin kuin periaatteessa jonkunlaisen yksin vallan puolesta? Valitettavasti tilanne on näin. Tämä vastaus on siihen, että kun sanotaan, että siellä on maltillisia kapinallisia. Mä en ole koskaan elämässäni nähnyt maltillista kapinallista, joka kävelee sinkokädessä ja ampuu. Eli se porukka, ketä haluaa Syyrian demokratiaa, niin ne on jotain muita ihmisiä kuin ne, ketkä siellä tällä hetkellä taistelee. Voisi tehdä semmoisen suoraviivaisen päätelmän, että ne, jotka halusivat demokratiaa, sieltä pois, koska paljon mitä on jutellut syyrialaisten kanssa, niin he on niin kuin ollut mukana silloin siellä aikanaan. Sitten moni heistä on kyllä niin kuin, ehkä jo 3 vuotta sitten lähtenyt sieltä just sitä keskiluokkaa, mitkä on sanonut, että he olivat siellä kaduilla laulamassa ja näin poispäin, niin sitten on lähtenyt sieltä. Joo, siis näin voi kärjistetysti varmaan sanoa. Ja sekin on hyvin moni ulotteinen asia sitten, että mistä ryhmistä me puhutaan ynnä muuta. Siis yleinen asetelmahan on esimerkiksi se, että Syyrian sunnit olisi jotenkin tätä hallintoa vastaan. Faktahan on se, että isoissa kaupungeissa tämä vauraampi keskiluokka, sunnikeskiluokka, niin tukee tätä hallintoa sen takia, että heillä on siihen omat intressit, materiaaliset intressit ja edut. Mutta siis tämä on nimenomaan näin, että se demokratiaa ajava kansanliike, ne ryhmät, niin ne täytyy pystyä pitämään ulkona tästä aseellisesta yhteenotosta, jota niin kuin monella tasolla Syyriassa käydään. Lisää näitä väitteitä. Vastakkain on murhanhimoinen diktaattori ja Syyrian kansa. No, tämä niin kuin todettiin, ei pidä paikkaansa. Tämä kansa sinällään on todella jakaantunut tässä tilanteessa ja ollut alusta asti. Mä olen nähnyt raportteja perheistä, jos toinen veli on Syyrian armeijassa ja toinen taistelee jossakin aleppolaisessa kapinallisryhmässä. Ja näiden niin kuin perheet saattaa olla sen rintamallinen molemmin puolin, eikä he ole nähnyt toinen toisiaan koko tämän 5 vuoden aikana. Nythän tuli raportteja tästä, kun Aleppo Syyrian hallintovaltaa näitä alueita takaisin, niin osa näistä perheistä näkee ensimmäisen kerran toisensa 5-6 vuoteen. Kaikkein oleellisin tässä on niin kuin kansainvälisen oikeutuksen ja sen tavallaan sen niin kuin näkökulmasta, että kenen puolella meidän pitäisi olla, siis suomalaisten tai länsimaalaisten tai kenen hyvänsä, niin kauan kuin ei ole olemassa sellaista tilannetta, että syyrialaisten enemmistö olisi antanut jonkun selkeän mandaatin tälle aseelliselle oppositiolle, niin mun mielestäni ei ole mitään perustetta sille, että meidän pitäisi olla tai länsimaiden pitäisi olla tässä tilanteessa kenenkään puolella. Länsimainen pitäisi olla mahdollisimman neutraaleita ja yrittää saada Syyrian rauha jollakin tavalla. Ja se on hyvin eri politiikka kuin se, että Ranskan tai Britannian tai Yhdysvaltain johtajat viikosta toiseen tulee TV-ruudun eteen sanomaan, että Assad must go. Se on niin kuin eri politiikka kuin se, että sanotaan, että nyt tänne rakennetaan rauha jollakin hinnalla, jollakin tavalla. Lisää näitä väitteitä. Tämä on myös hyvin yleinen väite, että vastakkain on sunnit ja sitten alaviitteistä shioista ja kristityistä koostuva vähemmistö.
tämä ei pidä paikkansa. Siellä Syyrian armeijassa on paljon sunneja niin rivisotilana kuin päällystössä. Toki niin, että näistä alaviiteistä, eli tästä Assadin klaanista koostuva porukka on monesti siellä johtoasemissa. Sitten on myös nimenomaan niin, että tämä aseellinen kapina sinällään nimenomaan koostuu sunniarabeista. Siellä ei ole juurikaan mitään muuta, jos nyt lasketaan niin kuin kurdit ihan omana porukkanaan, koska heillä on hyvin erikoinen ja uniikki asema tässä niin kuin asetelmassa Syyrian kurdeilla. Ja varsinkin tämä koostuu niistä sunniarabeista, jotka on niin kuin tässä vuosien ja vuosikymmenten varrella suljettu ulos siitä etujenjakojärjestelmästä, jonka tämä Assadin hallinto on Syyrian pystyttänyt. Oli se sitten materiaalista etua tai poliittista vaikutusvaltaa. Ja se, mikä ehkä kaikkein on ehkä jäänyt kaikkein vähimmälle huomiolle niin kuin tämän sodan kuvauksessa, se on se, kuinka paljon tässä on luokkasodan piirteitä. Siis jos esimerkiksi tätä Aleppon tapausta ajatellaan, niin se porukka, mikä Aleppon 2012 tunki ja pystyi osa kaupungista valtaamaan, on nimenomaan maaseudulta tullut konservatiivista sunniryhmää, jotka hyvin tiesi silloin jo lähtökohtaisesti, että jotta tämä kansannousu voisi onnistua, niin heidän pitää saada haltuunsa joku näistä suurista asutuskeskuksista. Aleppos kävi nimenomaan niin, että vauraampi keskiluokka, joista osa nimenomaan on sunneja, niin ne kauhistu tätä touhua, niin kuin kuka tahansa voi kuvitella, jos tämmöinen porukka vyöryää sinne kaupunkeiden keskustoihin, missä niin kuin ihmiset elää tavallaan hyvin erilaisessa kulttuurisessa mallissa kuin mitä maaseudulla eletään. Siis nämä on hyvin kovia monesti nämä jakolinjat Lähi-idässä siitä, että näiden kaupunkien keskustoissa elää semmoista ihmistä, joiden kulttuurihistoria on siis vuosisatoja, vuosituhansia jatkunut siellä kaupunkien keskustoissa. Ja se on hyvin erilaista kuin sitten taas maaseudun väestö. Ja Aleppossa esimerkiksi kävi niin, että osa lähti tähän sunnikapinaan mukaan vapaaehtoisesti, osa lähti siihen aseohimolle. Ohimolla siis niin, että jos olet vauras kauppias Aleppo-keskustassa, niin sä saatut joutua tilanteeseen, että nämä sunnikapilaiset otti sut kiinni, pisti pyssyn sun otsalle ja sanoi, että nyt sä oot joko mukana tai sä pääset hengestäsi. Ja tämmöisiä tarinoita on paljon. Ja tämä kuvastaa niinku sen raadollisuutta. Eli oli tosiaan tätä, että on pakotettu ihmisiä tämän opposition puolelle myös. Sitten taas toisaalta on ihan yhtä totta, että tämä Assadin hallinto, kun se on aivan tietyllä tavalla rakennettu, manipuloimalla erilaisia yhteiskunnassa vallitsevia ristiriitoja, niin se hyvin taitavasti tämä hallinto sitten käyttää näitä ristiriitoja, ihmisten pelkoja tämän niin kuin oman valtansa ylläpitämiseksi. Ja mun näkemys on se, että on enemmän tai vähemmän näin suurimmassa osassa näitä lähi-idän yhteiskuntia. Se on tällä hetkellä totta myös esimerkiksi Turkissa. Tätä kuulee paljon, on matkan varrella kuultu, että on paljon tutkijoita maailmalla, jotka jopa väittää, että ensinnäkin ne väittää, että Syyrian armeija ei taistele ollenkaan ISISistä vastaan, ja sitten osa väittää, että itse asiassa Assad on, tai että ISIS on Assadin keksimä, että se on sen jollain tavalla synnyttänyt, jotta se näyttäisi oikeutetulta tämän kapinan kukistaminen, niin siinä on tämmöinen tavallaan väärän lipun projekti, jossa on synnytetty tämmöinen monsteri, ja sitten sanotaan, että taistellaan sitä vastaan, ja samaan saadaan sitten kukistettua tämä kapina. Tätä on nähnyt siis todella paljon, huolestuttavan paljon, ottaen huomioon, kuinka me tiedetään, että islamilainen valtio on siellä Irakin puolella syntynyt. No sitten, mitä vastaan Syyrian hallitus taistelee? Se taistelee kaikki näitä oppositiovoimia vastaan. Usella rintamalohkolla, jos katsoo, niin taistelukarttoja sitä Syyriaa, niin nimenomaan asutuskeskuksista, tärkeimmistä tienristeyksistä, energiavoimalaitoksista, öljykentistä, tämmöisistä kaikista kohtuu se rintama, että mistä kannattaa lapella. Sitten siellä on paljon erämaata hiekkaa, mistä ei kannata sillä tavalla taistella. Ja
tämä on sitten tarkoittanut sitä, että Syyrian armeija taistelee, se saattaa tänään taistella jotakin niitä, joita me kutsumme maltillisiksi oppositioksi, siis jotka ei ole kovaluokan jihadisteja, vaan on niin kuin perussunni islamisteja. Huomenna se saattaa taistella tätä Al-Qaidaa vastaan, joka on sinne hyvin verkostoitunut, paljon paremmin kuin islamilainen valtio, niin tämä paikallinen Al-Qaida on siellä tavalla verkostoissa, se on siellä kaupungeissa ihan eri tavalla laajasti Syyriassa. Ja sitten ISIS on sitten tietyllä alueella vaan, eikä ole samalla tavalla juurtunut. Ja näitä kaikki vastaan käydään sotaan. Sen jälkeen kun Venäjä tuli mukaan tähän, niin koko tämän konfliktin analysoiminen on muuttunut erittäin haastavaksi. Eikä sitä tarvitse tietenkään kauan pohtia, miksi se on näin, kun me puhutaan maasta, joka Ukrainan tapauksessa on vallottanut yhden kokonaisen osan toisesta itsenäisestä maasta, eli Krimin niemimaan, ja sen jälkeen vielä sen päälle stimuloi tämmöistä jonkunnäköistä separatistisotaa siellä Ukraina itäosissa. Niin sen jälkeen, kun Venäjä tuli näyttävästi tälle Syyrian sotatantereille, niin auto-armias on ollut vaikea tehdä jotain niin kuin järkevää analyysiä siitä, että mitä Venäjä tekee, mitä ei, koska on niin paljon ihmisiä, jotka sanoo, että nyt ne Venäjä ja Assad pommittaa niin kuin keskenään siellä niin paljon kuin ne kerkii, eikä siinä ole niin kuin, tavallaan se analyysin taso on vajonnut sellaiseksi. No totta kai se pommittaa. Ja Venäjä on tässä siinä mielessä kyllä tärkeässä tekijässä, että Syyrian ja Venäjän liittolaisuussuhde menee vuosikymmeniä taaksepäin sinne jonnekin Brezhnevin aikoihin. Ja ne on nimenomaan venäläiset, jotka on opettanut tämän vastavallankumoukselle ja sodankäynnin taidot syyrialaisille. Siis se, sellaisen hyvin brutaalin vastavallankumouksellisen sodankäynnin, jossa yksittäisten siviilien henki ei paljon paina. Ja sitä me niin kuin nähdään sitä jälkeen Syyriassa. Länsimaassa on hyvin paljon puhuttu siitä, että Venäjä pommittaa se jotain ihan muuta kuin ISIS, vaikka se ilmoitti, että se menee taistelemaan sen ISIS vastaan. Mutta sitten se oleellinen kysymys tässäkin on sitten, että ketä se sitten on pommittanut siellä. Mä katsoin niin paljon näitä raportteja. Samaan aikaan kuin esimerkiksi CNN uutiskanava ilmoitti, että no ei ne ole pommittanut tälläkään viikolla kertaakaan ISIStä, vaan ne pommittaa maltillista oppositiota. Mutta sitten kun sä katsot mitä ryhmiä siellä on, niin siellä on Nusra, Ahrar al-Shamia, Jaish al-Islamia. Nämä on näitä niin kuin, tämän Jaish al-Fateh, eli voittokoalition porukoita, ja nämä on täysin tämmöisiä jihadistiryhmiä, mutta ne ei ole ISIStä, se pitää paikkansa. Ne on muita jihadistiryhmiä. Ja sitten siellä on tietysti joukossa niitä maltillisimpia ryhmiä. Ja kun Erkkikään ei niitä pysty niin kuin, okei, huono sanavalinta. Kukaan ei pysty niitä oikeasti erottelemaan toisistaan, että missä menee joku maltillinen vapaan Syyrian armeijan ryhmä ja mistä alkaa jihadiryhmä. Siis myös nämä miehistöt liukuu toinen toisiinsa koko ajan. Ja tätä on tapahtunut alusta asti. Eli siinä mielessä se on yleensä hyvin vaikeaa tehdä sitä eroa. Nämä on fyysisestikin niin kuin toistensa joukossa, monessakin paikassa. Ainoastaan siellä eteläisellä rintamalla, Etelä-Syyriassa on semmoisia vapaan Syyrian armeijan ryhmiä, jotka ei ole näiden jihadistien määräysvallassa. Ja siitä porukasta mäkin olisin valmis käyttämään jollain tavalla muotoa maltillinen kapinallinen, koska ne on monesti ryhmiä, jotka on niitä aikanaan Syyrian armeijasta toispuolella loikanneita tavallisia syyrialaisia sotilaita. Ja siellä on niinku sitä porukkaa, mutta ne ei tämän sodan lopputuleman kannalta ole millään tavalla niinku avaintekijöitä. Ja toki ISIKsellä on läsnäolosi sielläkin eteläiselläkin rintamalla. Ja sitten tähän tullaan taas tämän ikuisen dilemaan siitä, että miten nämä ryhmät on. Länsimaisuus esitetään, että sen jälkeen kun Yhdysvallat jossain vaiheessa tajusi, että tämä Al-Nusra siellä on itse asiassa Al-Qaida, niin, ja nimesi myös sen terrorijärjestöksi, niin sen jälkeen sitten ISIS ja Al-Nusra on niin kuin nähty terrorijärjestöinä ja ne muut on sitten nähty maltillisina, kapinallisina. Vaikka se on siis niin, että nämä vapaan Syyrian armeijan ryhmät taistelee monesti osana näitä jihadiryhmiä. Ja yhtään semmoista ryhmää mä en sieltä ainakaan pysty nimeämään tämän sunnikapinallisten joukosta, joilla olisi niin kuin hyvin selvästi yksiselitteisesti tavoitteena joku sekulaari kansallisvaltio, demokraattinen kansallisvaltion perustaminen Syyriaan.
vaan lähes kauttaaltaan näillä on jonkunnäköinen valtiomuoto, islamilainen valtiomuoto. Kysymys on vaan siitä, että kuinka, niin kuin, kuinka radikaali se on tai maltillinen se on. Ja mun perusnäkemys on koko ajan se, että näitä ryhmiä, joita me kutsumme maltillisiksi kapinallisiksi, ei kyllä kutsuttaisi maltillisiksi kapinallisiksi missään muussa olosuhteessa. Jenkit, Yhdysvallat, on itse vastaavanlaisiin ryhmiin vastaan taistellut Irakissa nyt 10 vuotta. Siis tämmöisiä sunni-islamistiryhmiä vastaan. Kysymys. Joo. Tuohon Venäjään liittyen, mikä on Egyptin suhde? En kauhean tarkkaan tiedä. Mun käsitys on se, että Egyptin johdossa oleva herra Sisi on, niin kuin lähtee siitä, että he haluaa, että Syyrian valtiokokonaisuus pysyy yhtenäväisenä ja että tämä sota saattaisi siellä niin kuin hallintaan. Viimeisimmät kommentit ovat olleet sitä, että he lähtevät tukemaan Syyrian hallintoa tässä taistelussa. Eli semmoista niin kuin status quo hakemista. Ja se tietysti selittyy sitten sitä kautta, että miten he haluavat, että he itsensä niin kuin suhtautuvat. Koska se järjestelmä, minkä Al-Sisi on Egyptin perustanut, on se vastaava järjestelmä, joka siellä oli ennen sitä kansannousua. Eli pulina pois, armeija johtaa, ja sitten tietylle määrälle, tietylle väestönosille annetaan sitten etuisuuksia, ja muut sitten niin kuin alistetaan sen, siihen kontrolliin. No, tämä on sitten se keskeinen väite. Tästä mä olen nyt jo monen kertaan pauhannut, mutta se tulee tässä nyt vielä. Eli tämä on koko sen asian ydin. Että se ajatus, minkä takia Yhdysvallat ja länsimaat on tätä, niin kuin, tätä regiiminvaihtoa Syyriassa ajanut, on nimenomaan se, että kapinallisilla olisi joku selkeä yhteys siihen alkuperäiseen demokratialiikkeeseen, plus että siellä olisi olemassa tämmöinen yhtenäinen FSA, Vapaan Syyrian armeija, joka, kun sitä vaan tarpeeksi tuettaisiin, niin pystyy kaatamaan sekä tämän diktatuurin, Assadin diktatuurin, että voittamaan sitten nämä jihadistit. Ja tämä on ollut se keskeinen argumentti tästä niin kuin kaikkien näiden vuosien läpi, ja edelleen sitä niin kuin näkee paljon. Mutta kaikki ne johtavat tutkijat, joita mä olen niin kuin lukenut, varsinkin Joshua Landis, joka on itse asunut tuon alueen 12 vuotta, tuntee Syyrian läpikotaisin, niin he kaikki sen sanoo, että ei tällaista yhtenäistä FSA:ta, vapaata Syyrian armeijaa, jonka varaan jotain politiikkaa voisi rakentaa ja jolla olisi joku kansan legitimiteetti ja joka olisi aseellisesti yhtenäinen ja yhtenäisesti johdettu. Semmoista vaan yksinkertaisesti ei ole olemassa. Eli sen varaan ei voi semmoista politiikkaa rakentaa. Se on niin kuin mahdollinen yhtälö, että tämmöinen olemassa olematon porukka kaataisi tämän diktatuurin ja sitten se vielä ajaisi ne jihadistit pois, kun se asetelma on nimenomaan niin päin, että nämä maltillisemmat ryhmät ei pysty mihinkään merkittäviin voittoihin ilman, että ne on yhdessä tämän al-Nusran ja näiden muiden jihadistien kanssa. Ja tähän toiveajatteluun on sitten tämä politiikka perustettu, tämä missä se lause alkaa, että Assad must go, että ensin pitää saada Assad pois vallasta ja sen jälkeen saada jotain muuta aikaiseksi. Ja se on niin kuin valitettavasti toiveajattelua. Se olisi tietysti hienoa, jos tämmöinen tilanne olisi, että meillä olisi joku ryhmä, jonka varaa rakentaa joku politiikka, ja että se ryhmä edustaisi jotain demokraattisen Syyrian rakentamista. Näin ei valitettavasti ole. Tässä on nyt sitten paljon semmoista tietoa, mistä mä jo etukäteen sanon, että me ei voida tietää varmasti. Jos jokin on hämärää tässä Syyrian konfliktissa, niin se on tämä numerodata, siis tiedot siitä, että kuka kuolee missä, kuinka paljon, millä tavalla. Ja silti näitä numeroita niin kuin molemmat osapuolet heittelee aika niin kuin huolettomasti ilman. Joitakin semmoisia järkevän kuuloisia raportteja, kun niitä lukee yhdessä, tästä on muutama hyvä artikkeli kirjoitettu, missä nämä kirjoittajat niin kuin kokoo sitä aineistoa, mikä tulee eri puolilta, ja sieltä pystytään, kun ne laitetaan vähän rinnakkain ja vertailemaan, niin sitten pystytty vähän niin kuin hahmottamaan sitä, että mikä se kokonaiskuva on. Tässä on nyt varsinkin siis Syrian Observatory for Human Rights, jota niin kuin vallan siterataan, niin
sen keräämää aineistoa, mutta sitten myös muiden toimijoiden keräämää aineistoa. Niin, ja nämä luvut, mitä tässä nyt esiintyy, on sieltä syksyt 2015. Mä luulen, että sen jälkeen niin kun ne on, niin kun, se on koko ajan vaan ollut vaikeampaa selvittää sitä, saada semmoista objektiivista numerotietoa. Tässä on joitakin lukuja. Se, mikä silloin oli leimallisinta, on se, että noin 20% siviileistä, kuolleista siviileistä on näitä Syyrian hallinnon ilmaiskujen kautta niin kuin kuolleita ihmisiä. Se on huomattava määrä ja se kertoo juuri siitä brutaalista vastavallankumoukselle ja sodankäynnin muodosta, jota Syyrian hallinto harrastaa, mutta se on hyvin erilainen luku kuin se, minkä saa nopeasti median lukiessa, jossa se todetaan niin, että Assad on tappanut 350,000 kansalaista näissä ilmaiskuissa. Niin se numerodata, mitä sieltä saadaan, niin se ei, tämmöistä väitettä se ei tue. Ja sitten myös, mikä oli leimallista silloin ainakin syksyyn 2015 mennessä, oli se, että itse asiassa näitä niin kuin kombatantteja, eli taistelijoita, on kuitenkin ollut enemmistö näistä kuolleista, Syyriassa kuolleista, eikä siviilejä. Mutta joka tapauksessa tämä siviiliuhrien määrä on todella suuri ja niitä kuolee siis molemmin puolin rintamaa koko ajan. Se perustuu tähän summittaiseen taistelutapaan, että ammutaan johonkin lähiöön, josta se vastapuoli niin kuin ampui äsken meitä päin. Ja se ero oikeastaan on vaan se, että Syyrian hallinnon on ilmavoimat käytössä, mitä tämä oppositiolla ei ole. Muutenhan se opposition tuli sinne Länsi-Aleppoon esimerkiksi siinä hallituksen alueella. Se on ihan yhtä summittaista, että siellä kuolee koko ajan siviilejä ja myös pieniä lapsia. Ne on vaan semmoisia kuvia, joita me ei samalla tavalla täällä nähdä, mitä me sitten taas monesti nähdään näitä kapinallisten puolella kuolleita siviilejä ja lapsia. Ja sekin on mun mielestä niin ongelmallista tämän niin kuin sodan kokonaiskuvan kannalta, että mun mielestä tämmöisestä konfliktista pitäisi tietenkin antaa mahdollisimman niin kuin moniulotteinen ja objektiivinen kuvaus, ja näin ei kyllä ole ollut. Sitä lopputulemaa se ei kuitenkaan todennäköisesti mihinkään muuta, että Syyrian armeija on vastuussa paljon suuremmasta osasta näistä siviilien kuolemia kuin mitä tämä kirjava oppositio. Se perustuu just tähän ilmaiskuihin. Mutta nämä numerot tosiaan, niin niihin kannattaa suhtautua hyvin niin varauksellisesti. Kellään ei ole mitään oikeita numeroita ja voi olla, että ei koskaan mistään saada aikaiseksikaan, mutta siis tätä numeron heittelyä tässä tapahtuu koko ajan, koska näin numeroilla tietenkin oikeutetaan paljon asioita. Näin on sodassa aina. Tämä viimeisin numeroihin perustuva ongelma on tämä Aleppon tilanne ja Itä-Aleppon asukasmäärä, että semmoisia lukuja liikkuu paljon, että Itä-Aleppossa, siis siellä, mikä on ollut kapinallisesti hallussa näihin päiviin asti, sieltä vuodesta 2012 eteenpäin, niin tämmöistä lukua esimerkiksi pyörii paljon kuin, että siellä on 250-275,000 siviiliä siellä Itä-Aleppossa. Nyt sitten, kun tämä Syyrian hallinto on näitä alueita vallannut niin, että siellä on näin sellainen pieni tasku jäljellä näitä kapinallisten hallussa. Tänä aamulla, kun mä katsoin, 85% niistä Itä-Aleppon alueista on nyt takaisin Syyrian hallinnon vallassa. Niin jos tämä pitäisi nyt paikkansa, tämä asukasmäärä, siviilien määrä, mitä meillä on kerrottu, ja sitten kun tiedetään, että sieltä on paennut joitakin kymmensiä tuhansia, niin se tarkoittaisi, että jos tämä pitää paikkansa, niin siellä pienessä taskussa, joka on jäljellä, niin siellä pitäisi olla joku 200 000 siviiliä. Ja se ei vaan kerta kaikkiaan kuulosta niin kuin loogiselta. Että mun arvio on se, että tämä Itä-Aleppon asukusmäärä on paljon lähempänä 50 000 kuin 250 000. Mutta varmuutta mulla ei tässä tietenkään ole. Se on vaan niin kuin, ja tämä tietysti vaikuttaa myös sitten siihen, että kun näitä lasketaan uhrien määriä, niin jos tämä heittää oikein todella paljon tämä käsitys siitä, että paljonko siellä on ihmisiä, niin sitten siitä voi päätellä, että todennäköisesti myös nämä on hyvin niin kuin sattumanvaraisia tai kyseenalaisia nämä kaikki muut luvut sitten, mitä sieltä tulee.
Tässä on sitten jotain alustavia johtopäätöksiä tästä itse niin kuin Syyrian tapauksesta. Keskeistä siinä on se, että semmoista luksustilannetta meillä ei ole, että me voitaisiin todeta, että meillä on tässä niin kuin hyviä poikia ja sitten meillä on pahoja poikia, niin me tuetaan näitä hyviä poikia ja autetaan niitä kaatamaan nämä pahat pojat. Siis tämähän on niin kuin yksinkertaisuudessa ollut se tavallaan se visio, jolla länsimaat on tähän konfliktiin niin kuin suuntautunut nämä viimeiset vuodet, mutta semmoista tilannetta meillä ei ole. Se mitä meillä on tämmöinen niin kuin itse itseään ruokkiva väkivallan kierre, jossa hyvin brutaalit teot, kiduttaminen, sotarikokset, joita molemmat harrastaa, niin ne sitten kostetaan vastapuolella entis brutaalimmin. Ja tämähän ei ole mitään uusi asia niin kuin Syyrian tapauksessa. Että se, mikä tässä myös pitäisi muistaa, on se, että tämä valtio ja taistelu tämän valtion olemuksesta, siitä kuka sitä hallitsee, minkälainen valtion muoto Syyriassa on, niin sitähän on käyty tässä vuosikymmenten varrella aikaisemminkin. Ja siellä on niin kuin esimerkiksi tämä tavallaan niin kuin semmoisessa niin kuin ytimen muodossahan tämä sama taistelu käytiin jo 80-luvulla, jolloin paikallinen muslimiveljeskunta kiihotti tämmöisen sunnikapinan Syyriassa ja sitten näiden venäläisten opeilla niin Syyrian hallinto murskassa hyvin brutaalisti. Ja sitä taas oli edeltänyt sitten tämän Syyrian muslimiveljeskunnan toimesta niin näiden hallintoa edustavia alavittiupseerien lukuisat murhat. Eli tämä on tämmöinen, niin kuin valitettavasti monessa näissä maissa, niin siellä on jo edellisiltä sukupolvilta periytyy semmoinen väkivallan kierre ja tapa reagoida johonkin asioihin. Ja se alkaa niin kuin ruokkimaan itse itseään, jolloin siitä tulee tämmöinen hyvin brutaali kehityskulku. Jota on sitten vaikea niin kuin lopettaa. Se osittain selittyy ihan ihmispsykologiallakin, että jos sä tiedät itse vähintäänkin alitajunnassa se, että tässä on tullut tehty semmoisia tekoja, jotka ei missään nimessä kestä päivävaloa, että mä olen tehnyt jotain todella julmia juttuja, niin se selvityskaava on se, että ainakaan mä en voi jäädä tästä kiinni. Mä en voi hävitä tätä sotaa, koska sitten tuo vastapuoli tulee ja kostaa mulle. Ja molemmat sodan osapuolet on tässä samassa niin kuin ajatusmaailmassa, että me nyt voitetaan tämä, niin me ei jouduta tästä vastuuseen. Ja mä itse kutsun tätä niin kuin sillä tavalla, esimerkiksi näiden Syyrian hallinnon kannattajien osalta, niin siinä on selvästi tämmöistä niin kuin eksistentiaalista taistelua, siis niin kuin olemassaolotaistelua siitä, että joko me nyt voitetaan tämä sota, tai sitten tuo vastapuoli tulee ja pistää meidät kaikki päiviltä. Varsinkin kun tämä niin kuin hallinnon kannattajissa on paljon näitä vähemmistöjä, siis Syyrian alaviitteja, shioja, druuseja, kristittyjä. Ja sitten kun tämä vastapuolessa on näitä niin kuin radikaaleja sunni-islamisteja, joiden ideologia on hyvin lähellä isistä, niin se pelko tavallaan siitä, että mikä se kosto on, että se tulee olemaan se, että tästä niin kuin kaikki nämä vähemmistöt pistetään päivätä, niin se on ihan ilmeinen. Ja se selittää myös paljon tätä brutaaliutta, mitä Syyrian hallinnon kannattajat tekee. Ja tämmöiseen niin kuin kierteeseen Syyrian ajatun näitä viimeisen 5 vuoden aikana. Mutta tämä on vaan niin kuin se sisäinen, ne sisäiset toimijat. Sitten tässä käydään tosiaan tätä alueellista ja maailmanpoliittista totaa sitten tämän ensimmäisen tason päällä. Ja siinä mielessä tämä ei ole syyrialaisten omissa käsissä. Venäjä ja USA on tietysti ne isoimmat tekijät siinä, mitkä pystyy halutessaan painostamaan eri osapuolia ja lopettamaan sen oman sijaisarmeijansa tukemisen siellä, mutta tähän kumpikaan ei ollut erityisen kiinnostuneita, vaan molemmat on tähän asti katsonut tätä semmoisena nollasummapelinä, että kunhan nyt ainakaan me ei tätä hävitä. Tämä on se kehitysketju sieltä vuodesta 2011 eteenpäin. Ja niin kuin tässä tuli jo ilmikin, niin on tietysti hyvin huomattava joukko syyrialaisia, jotka ei tätä koko konfliktia enää tunnista niin kuin omakseen. Et ei he niin kuin
näe mitään osaa arpaa. Heillä on tässä muuta kuin se, että he täytyy jollain tavalla tästä selviytyä. Ja se paras keino selviytyä on lähteä pois kykyjen mukaan. Tosin tästä täytyy muistaa se, että se iso siirtymähän tapahtuu siellä Syyrian sisällä. Elikkä kaikkein eniten pakolaisuutta on kuitenkin siellä maan sisällä. Siis siirrytään semmoisilla alueilla, jossa ei se konflikti ole niin kuin, ei ole niin kärjistyneessä muodossa. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että siellä siirrytään Syyrian hallinnon alueelle. Että Damaskoksessa pääkaupungissa esimerkiksi nykypäivänä, nyt kun siellä on saatu niistä lähikortteleista nämä suunnikapinalliset putsattua, niin monella paikoilla Damaskoksessa elämä on niin kuin hämmästyttävänkin normaalia. Porukka käy diskossa ja yökerhossa ja uimarannalla. Ja se on tietysti myös se, mitä se Syyrian hallinto mahdollisimman pitkälti yrittää rakentaa, että siellä on niin kuin normaali elämä, legitiimi hallinto, elämä sujuu, bisnekset pyörii. Ja Damaskoksessa se on mahdollista unohtaa se sota. Mutta kaiken tämän niin kuin seassa niin 4,5 miljoonaa ihmistä on kuitenkin Syyriasta lähtenyt ulos. Ja loogista on tietenkin, että naapurimaihin niin kuin päädytään ensimmäiseksi. Turkissa on 2,5 miljoonaa ihmistä, syyrialaista ainakin. Ja se ongelma siellä on nimenomaan se, että niistä on tämmöisissä niin kuin leireissä, toimivissa leireissä vain noin 10%, noin 200 000 ihmistä. Kaikki muut elää siellä ympäri Turkkia, missä, kuka missäkin. Mä puhun hetken päästä siitä vielä lisää, miten se tilanne siellä Turkissa niin kuin näiden syyrialaisten pakolaisten osalta realisoituu. Jordaniassa 600 000 ja sitten Libanonissa 1,1 miljoonaa, mikä on myös valtava määrä ottaen huomioon, kun pieni maa Libanon itse kuitenkin on. Kaikki nämä varsinaiset leirit näissä maissa on ollut täynnä jo pitkään. Ja sitten sitä kautta niin kuin tämä paine on varsinkin vuoden 2015 aikana niin kuin kärjistyneesti tullut kohti Eurooppaa. Ja tuon mä jo mainitsinkin, että se nimenomaan nyt, vaikka tässä on monenlaista siirtolaisuutta ja pakolaisuutta tällä hetkellä, ja sitä tulee Afganistanista, Pakistanista ja sitten toisaalta Afrikan maista, niin nimenomaan tämä Syyrian tulipalo selittää tämän volyymin ja tämän kriisin akuutti tavallaan sen määrän, koska tosiaan niin kuin tänäkin vuonna niin 500 000 on ylittänyt tämän Välimeren ja joka toinen on tosiaan syyrialainen. Niin tässähän näkyy se, mitä on ollut vastaanottotyössä, niin puhutaan, että syyrialaiset tulee ja irakilaiset enemmistö, mutta loppupeleissä moni ainakin venekielisille on ollut jo pakolaisina Syyriassa, mutta sieltä on joutunut isot massat irakilaisia lähteä, että nehän ei näy sitten kansalaisuuden perusteella, että on ollut siellä, missä puhutaan. Joo, nimenomaan. Ja sitten tosiaan tämä, että Euroopallehan tämä kriisi tuli nyt sillä tavalla uutena, mutta alueellahan tämä on ollut niin kuin täyttä arkipäivää jo 10 vuotta ainakin. Ja se, mikä monesti unohtuu, on se, että Syyria itse oli tosiaan pitkään tässä yksi niitä eniten pakolaisia vastaanottaa niitä maita maailmassa, koska tämä 1,2 miljoonaa irakilaistakin voi olla alakanttiin, että Syyria vastaanotti tosiaan valtavan määrän Irakin pakolaisia sen vuoden 2003 jälkeen, jolloin tämä sekasorto Irakissa kiihtyi. Nyt kun tätä on seurannut, ja mä en tietenkään ole alun perin mikään pakolaisuuden tutkija, vaan tämä on niin kuin mullekin tullut osaksi työtä nimenomaan sen takia, että Turkki on ollut tässä niin kuin avainasemassa ja tämä on tullut niin kuin niin konkreettisesti tämmöisenä niin kuin kriisinä tässä pari viime vuoden aikana, kriisinä, joka nähtiin hetken jo niin kuin hajottaa koko EU. Sitten tässä on tietysti monennäköistä puheenvuoroa matkan varrella kuultu, mutta otetaan nyt esimerkiksi tämä Niinistön puhe. Tämä herätti paljon silloin kohua, että mitä hän tarkoitti ja mikä siinä oli niin kuin taustalla. Ja,
se on nimenomaan niin, että tämmöisessä tilanteessa, jossa näin valtavat ihmismäärät liikkuu, niin meidän täytyy pystyä jollain tavalla erottelemaan sitten ne, ketkä pakenee akuuttia tilannetta, henkensä edestä pakenee sotaa, pommituksia. Kun samaan aikaan tietysti liikkuu paljon erilaisia ihmisiä erilaisin motivein. Ja osa näistä motiveista on nimenomaan sitä sinällään myös ihan ymmärrettävää paremman elämän edellytysten etsimistä. Mutta tässä akuutin kriisin aikana niin pitää ainakin huolehtia siitä, että jolloin hänille ei joudu ne, kenellä on se niin kuin kuoleman kysymys, elämän ja kuoleman kysymys, tämä pakeneminen. Ja niin voi tietysti käydä sitten, että niin kuin tämä volyymi tavallaan, jos ne niin kuin tukkii nämä, tavallaan nämä vastaanottoprosessit sitten esimerkiksi Suomessa. Ja minä en tietenkään tiedä, mitä Niinistö tarkoitti, mutta tämä minulle tuli itselläni mieleen silloin, kun hän sanoi, että tästä pitää niin kuin pystyä priorisoimaan tämä pakolaisuus. Se on ihan selvää ja siitäkin on nyt varmaan jo ensimmäiset tilastot tullut tämän, niin kuin tämän uusimman kriisinkin osalta, että ilman muuta pakolaisten vastaanotto on niin kuin ainakin lyhyellä aikavälillä taloudellinen rasite. Se, että voidaanko sitten se muuttaa niin kuin potentiaaliseksi menestystekijäksi jatkossa on eri asia. Että se on niin kuin paljon pidemmän aikavälin projekti. Ja silloinhan me tullaan sitten kaikki näihin kysymyksiin siitä, että minkälainen on väestöjakauma ja elinkeinorakenne näissä vastaanottavissa maissa. Perusajatushan on tietenkin se, että jos on nuorta ja koulutettua väestöä tai ihmisiä ja sitten semmoisia, ketkä soveltuu johonkin semmoisiin duuneihin, mitä tarvitaan jossain eurooppalaisessa maassa paljon, niin periaatteessa niin kuin teorian tasollahan se silloin voisi toimia niin, että siitä tulee sitten tavallaan sen positiivinen tekijä pitkällä aikavälillä. Mutta siis lyhyen aikavälillä totta kai se maksaa, kun meidän täytyy rakentaa infraa ja sitten nämä kaikki vastaanottojen nämä koulutuskulut, mikä tähän liittyy. Mutta siis se on tämmöinen, niin kuin, siinä pitäisi tavallaan eritellä se niin kuin lyhyen aikavälin perspektiivi ja sitten se, mitä mahdollisesti tehdään ja saadaan aikaiseksi pidemmällä aikavälillä. Tämä ei ole varmaan kenellekään uutinen, että näin laajojen väestöryhmien liikkumiseen liittyy monennäköistä jännitettä, kulttuurien kohtaamiseen liittyy aina jännitteitä ja haasteita, varsinkin tämmöisessä tapauksessa, jossa tästä osa porukasta tulee hyvin brutaalista olosuhteista, raadollisten elämänkokemusten, kaikki elämän kokemukset mukana ja sitten pitäisi nopeasti soveltua taas hyvin toisenlaiseen yhteiskuntaan. Ja näitäkin me ollaan esimerkkejä tästä jo matkan varrella nähty, että näitä haasteita tulee. Tämäkään sitten nyt varsinkin tällä hetkellä, kun ISIS ajetaan ahtaalle Irakissa ja Syyriassa, niin korostuu se, että näiden tavallisten ihmisten, sotapakenevien ihmisten joukossa tulee myös semmoisia tyyppejä, jotka haluaa aiheuttaa niin sanotusti harmia sitten täällä päässä. Mä näin semmoisen luvun viimeksi eilen, että noin 1500 Euroopasta Isiksen riveihin lähtenyt taistelija on nyt tässä viimeisten kuukausien ja viimeisen vuoden aikana palannut takaisin Eurooppaan. Ja nämä on tietysti tämmöisiä tikittäviä pommeja, joista me ei tiedetä, mitä ne niin kuin tekee, että kuinka halukkaita tai kykeneviä ne on sitten niin kuin jättämään tämän terroritaustansa taakse. Erinäköisiä mekanismeja yritetään rakentaa tämmöisiä niin kuin, jonkunnäköisiä niin kuin vierotusohjelmia, jossa sitten pyritään niin kuin tämä väkivaltainen historia niin kuin selättämään, mutta siis se ongelma on se, että näiden suurten väestöryhmien keskuudessa sit myös näitä terroristeja saattaa Eurooppaan päätyä ja muutama niitä on näin nimenomaan sitten tullutkin, niin kuin esimerkiksi niissä Pariisin iskuissa. Nämähän oli tullut Kreikan kautta Eurooppaan, ISIS-taistelijoita. Se, mikä tämä opetus oli niin kuin EU:n kannalta ja jäsenmaiden kannalta on se, että
nämä käytänteet ja rakenteet yhteinen niin kuin turvapaikkapolitiikan osalta, niin ne ei ollut missään muodossa niin kuin rakennettu näin valtavien volyymien niin kuin hallitsemiseksi. Ja sitten tämä tilanne kriisiytyi ja sitten alkoi tämä, että jokainen jäsenmaa alkoi tuottamaan näitä kansallisia ratkaisuja ja ei me olla siitä pisteestä päästy kauhean pitkälle eteenpäin. Ja se on jotain semmoista, mikä täytyy jossain vaiheessa niin kuin tulevaisuudessa sitten päättää, että saadaanko me joku unionin mittakaavassa joku yhteinen pakolaispolitiikka ja turvapaikkapolitiikka rakennettua. Nyt semmoisia yrityksiä on tietysti alullaan. Niin, saaks kysyä, että mitä mieltä olet siitä perheenyhdistämisestä, että kun on annettu turvapaikka, niin sitten just puhutaan näistä kaikkein heikommassa asemassa olevista, että just syyrialaiset, niin Suomessahan on Libanonissa on niin kuin piste, mihin voisi, että Ruotsi esimerkiksi on mun mielestä ihan varma. Mutta Suomi on ohjannut sen perheenyhdistämisen Ankaraan, ja käytännössä tekee siitä sitten siellä sodassa käyvässä maassa asuville ihmisille täysin mahdotonta hakea sitä, että pääsis perheensä luo tänne, mikä minulle näyttäytyy jotenkin semmoisena tosi kosmeettisena tapana niin blokata niitä ihmisiä. Ja sitten toisaalta tulee niin rajojen yli hirveästi näitä, että saattaa etsiä parempaa elämää, mutta sitten niitä ei päästäkään, jotka on tosiaan niin siellä Libanonissa pakolaisleireillä tai mitä tahansa. Se tuntuu vähän semmoisella hassulta politiikalla. No, mä otan tämän vaan niin kuin, nyt niin kuin sulta lausuntona tähän, koska sä tiedät asiasta enemmän kuin minä, en mä osaa sanoa. En mä osaa sanoa tuohon yhtään mitään, koska en ole asiantuntija, mutta erittäin hyvä huomio. Tässä yksi kuvaus, aika tyypillinen niin kuin kuvaus siitä, miten paetaan, minkälaista reittiä pitkin. Deir ez-Zor tuolla lähtöpaikka on yksi näistä Syyrian sodan pitkäaikaisista taistelutantereista, koska siellä Syyrian hallinto ja ISIS on ollut tässä niin kuin vastakkain jo monta vuotta ja ne taistelee muutamasta öljykentästä, muutamasta lentotukikohdasta. Ja se on niin kuin semmoista asemasotaa, missä kumpikaan ei tullut lopullisesti niskan päälle pääsevän. Tuosta kaupungista niin on sitten tämä niin kuin Omranin veljesten reitti, niin että he alun perin selvittänyt itsensä tuon Syyrian läpi Turkin puolelle. Ja Turkin niin kuin pinnanmuodot ja maantiede on semmoinen, että tuossa Välimeren rannikollahan on se reitti, mitä pitkin on helppo edetä kohti Länsi-Turkkia. Sitten tuossa on Taurusvuoristo, tuossa korkea vuoristo heti sisämaahan päin mentäessä. Ja tämä on niin kuin, se liittää hyvin pitkälti sitä, että tämä on se nimenomaan se luonnollinen reitti kohti länttä tuosta, jos EU-alueelle haluaa. Ja tuossa samalla alueella on suurin osa noista Turkin suurimmista pakolaisleireistä aika lähetysrajan pinnassa. Ja se on koko ajan tullut sellainen niin kuin vyöhyke, mikä Turkin kohdalta on niin kuin aikamoinen turvallisuusriski. Mä puhun kohta siitä, että Turkin osaltahan tässä on tapahtunut radikaali muutos viimeisen vuoden aikana tässä Turkin pakolaispolitiikassa. Mutta siitä sitten Omranin veljesten reitti jatkuu Bodrumiin, tähän turistien suosimaan rantakaupunkiin Turkissa. Siinä on ollut ensimmäinen yritys kumiveneellä päästä Kreikan puolelle. Se on epäonnistunut, mutta he on siitä selvinnyt hengissä. Sitten matka on jatkunut Izmiriin, joka on iso keskus, miljoonakaupunki tuossa Välimeren rannalla, joka on nyt sitten ollut tässä viime vuosina se tämän salakuljetusverkostojen keskuspaikka. Siellähän on monennäköistä liiketoimintaa syntynyt tämän ihmissalakuljetuksen ympärille. Me on nähty näitä uutisraportteja siis kaupoista, jotka myy jotain lööpereitä, pelastusliivejä, jotka ei ketään pelasta, erinäköisiä veneitä, väärennettyjä papereita, vaikka kuinka paljon. Tuo menee monennäköistä salakuljetusverkostoa tuo Turkin sisällä ja sitten ne keskittyy näihin rannikkoalueihin, mistä muodostui tämmöinen business.
mä olin itse lukenut, että tuolta mustalta mereltä kartassa lukee Black Sea, niin sieltä on osa kalastajista lopettanut kalastamisbisneksensä siellä ja kuljetuttanut veneensä tänne, koska tuli taloudellisesti järkevämmäksi yrittää salakuljettaa ihmisiä, kun kalastaa mustalla merellä. Se kertoo aika paljon niin kuin siitä, miten, kuinka raadolliseksi tämä voi mennä silloin, kun tämmöinen markkina tavallaan syntyy. Sitten Omranin veljesten matka jatkuu Izmiristä Mytilineen Kreikan puolelle, sieltä sitten Atenaa ja Kreikan läpi kohti Makedoniaa, Serbiaa, Unkaria ja päämäärä on ollut sitten Saksa, niin kuin monella oli, miljoona näistä pakolaisista on päätynyt Saksaan. Ja tämä on nyt sitten se kuuluisa Balkanin reitti, joka on tällä hetkellä kokonaan suljettu. Eli tuosta Kreikasta ei pääse eteenpäin. Mä en nyt muista niitä viimeisimpiä lukuja, jostain 60 000 pakolaisista me puhutaan, jotka on tuolla Kreikassa niin sanotusti jumissa, koska nämä siirrot, jotka piti niin kuin tässä tapahtua Kreikan ja EU-välillä, niin ne ei juurikaan, siis kyllähän sieltä tulee ihmisiä, mutta ne on niin kuin hyvin hidas prosessi, koska Kreikan, niin kuin me tiedetään, niin Kreikka itse on ollut tässä viimeiset vuodet aikamoisissa vaikeuksissa ja siellä se hallinto ja infrastruktuuri ei pysty niin kuin käsittelemään näitä yksittäisiä tapauksia ollenkaan semmoisessa tahdissa, mitä sitä ilmeisesti kuvitellaan Brysselin päässä EU-komission niin kuin toimestaan. Ja tokihan Kreikkaan on apukin lähetetty, mutta kyllä siinä on aika paljon myös jätetty sitten niin kuin kreikkalaisten, että selvittäkää tämä asia nyt jotenkin, siis tämmöistä asennetta. Mutta siis joka tapauksessa niin, nythän tuo mekanismi ei ole sitten enää toiminut ja se on hyvin suuri syy siihen, minkä takia esimerkiksi Suomessa niin tämä pakolaisten määrä on nyt sitten viime aikoina romahtunut. Tämä toinen syy on sitten se sopimus, jonka EU ja Turkki sai aikaiseksi viime maaliskuussa. Mutta tämä on vähintään yhtä iso tämä, että Kreikasta ei pääse eteenpäin, koska totta kai sana leviää pakolaisten keskuudessa, että on ihan turha viedä itseään jumiin tuonne Kreikan puolelle, ellei sieltä pääse eteenpäin, ne olosuhteet siellä ei ole todellakaan herkulliset. Nämä kolme veljestä tuolta sitten päätyi Saksaan tämän reitin kautta. Tässä on sitten jotain tämmöisiä enemmän provokatiivisia tai retorisia kysymyksiä siitä, että miten me tämä niin kuin nähdään tämä, jos me nyt lähdetään siitä ensimmäisestä diasta vuoden 2011 kansannoususta ja mitä kaikkea on tapahtunut Lähi-idässä sen jälkeen. Tämä tulipalo Syyriassa ja Irakissa selittää kuitenkin, tällä hetkellä se selittää suurimman osan, mutta se selittää kuitenkin vain osan siitä tästä niin kuin modernista kansanvaelluksesta, jota me ollaan nähty. Et siellä on tosiaan sit taustalla tämä pidemmän linjan, siis ainakin 10 vuotta kestänyt prosessi, joka, jos me puhutaan alueesta, joka ulottuu sieltä jostain Afganistanista ja Pakistanista aina Marokkoon asti ja sitten myös Afrikkaan, syvälle Afrikkaan. Elintasokuilu Välimeren molemmin puolin on todellakin semmoinen tekijä, joka on tätä niin kuin ruokkinut tätä siirtolaisuutta jo tästä pidemmän aikaa. Ja siis tämä ei ole mihinkään tässä loppunut sen aikana, kun nämä tulipalot Syyriassa ja Irakissa on käynnistynyt, vaan nämä molemmat on nyt niin kuin päällekkäin käynnissä. Ja se myös tätä volyymia niin kuin selittää. Ja se myös sitten niin kuin tarkoittaa sitä, että siellä on hyvin erilaisia ihmisiä liikkeellä. Kaikki ei pakene sitä akuuttia sotaa. Mutta sen sijaan se, miksi monet liikkuu, on sitten viime kädessä vähän samantyyppinen asia kuin mistä alun perin on ollut Syyriassakin kysymys, eli siitä, että ne hallinnot on tämmöisiä niin kuin repressiivisiä, nuorisolla on työttömyyttä ja semmoista elämän näköalattomuutta, perusoikeuksia, puutetta, ja ne on näitä työtötekijöitä, ja niitä tämmöisiä maitahan on sitten valitettavan paljon EUn eteläisessä kuin itäisessäkin naapurustossa. Mutta sitten Syyrian osalta niin väkisinkin tulee mieleen myös se, että
että me voidaan aina pohtia sitä, että mitä olisi tapahtunut jos ja jos ja jos. Eli mitä olisi esimerkiksi Syyriassa tapahtunut, jos siihen ei olisi ulkovallat puuttunut niihin alkuperäisiin tapahtumiin silloin 2011. On ehkä vähän niin kuin raadullista sanoa ja jotenkin kylmää epäinhimillistä sanoa tämä, mutta minulla on kollegoja maailmalla tutkijoita, jotka sanoo, että jos tähän ei olisi puututtu ulkopuolelta, niin Syyrian hallinto olisi todennäköisesti sen sinällään kuitenkin aika pienimuotoisen aseellisen sunnikapinan todennäköisesti tukahduttanut muutamassa viikossa, korkeintaan kuukaudessa. Onko se reilusti sanottu tai ajateltu? Se on niin kuin toinen kysymys, mutta se on niin kuin, kyllä sitä pistää miettimään, että me ei oltaisi nähty todennäköisesti mitään vastaavaa kaltaista siis suhteessa pakolaisten määrään tai tähän tuhomäärään, jos tähän ei olisi puututtu. Toisin sanoen, jos ei olisi lähdetty tähän demokratian vienti kautta regiiminvaihtopolitiikkaan. Eli jos nyt haluaa miettiä tätä tällä tavalla, niin on ihan mahdollista kysyä, että onko nämä yhtä paljon, nämä pakolaiset, niin onko ne yhtä paljon, kun ne on Assadin pommitusten uhreja, niin onko ne yhtä paljon tämän regiiminvaihto kautta demokratian vientiprojektin niin kuin siitä johtuvia pakolaisia. Kyllä tätä mun mielestä niin kuin miettiä kannattaa, varsinkin niin kuin tulevaisuudenkin tapausten kohdalla, että tässä on nimittäin se ongelma, että nämä on hyvin moniulotteisia yhteiskuntia, niiden ymmärtäminen on aika haastavaa, ja missään tämä ei varsinaisesti viimeisen 15 vuoden aikana ole tosiaan onnistunut, tämä regiiminvaihtopolitiikka. Siis se ei ole missään tapauksessa se ei ole tuottanut semmoista, että se lopputulema olisi selvästi parempi kuin se, mistä lähdettiin. Sitten tähän luonnon toiseen puoliskoon, niin joitakin... Joo. Saanko palata vielä niihin eri osapuoliin siellä Syyriassa? Ja toki. Puhut pommituksista. Assad 2013-2014 luovutti omat kemialliset taisteluaineensa pois. Mutta siitä huolimatta edelleen raportoidaan sinappikaasun ja toki kloorin käyttöön. Mutta millä kaikilla ryhmillä siellä niitä on käytössä? Ei kukaan tiedä. Ei sitä kukaan tiedä. Et nythän sieltä aina välillä löytyy Isiksen niin kun, varastoista ja on raportteja, että Isis on käyttänyt. Meillä on paljon raportteja sieltä Syyrian kurdialueelta, että siellä nämä paikalliset sunnikapinalliset olisivat käyttäneet kurdeja vastaan erinäköisiä kemiallisia aseita. Edelleen tulee raportteja siitä, että Syyrian hallinto on käyttänyt jossain tilanteessa. Että sitä ei kukaan tällä hetkellä tiedä, kuinka paljon, ja sitten myös sitä, että onko ISIS pystynyt valmistamaan näitä itse jossain vaiheessa, koska siellähän oli tämmöisiä maatalouskemikaaleja esimerkiksi salakuljetettu Turkista aika huomattavia määriä Isiksen valtaamille alueille, ja se kertoi siitä, että hän on pyrkinyt näitä itse rakentamaan niin kuin lisää, tekemään lisää näitä kemiallisia aseita. Että onko se merkki epätoivosta, että ne ei niinku enää pärjää, niin sitten otetaan nämä, mikä se sillä alueella se motiivi sitten on? Tietysti Isiksellähän on kaikki mahdolliset välineet käytössä, siitä ikinä voi kuvitella. Siis hehän piikittää taistelijoihinsa tämmöisiä erilaisia steroideja ja huumeita ja muita, jotta he niin kuin taistelisivat niin paremmin, eikä tuntisi kipua eikä väsymystä ja muuta. Se on kaikki, mitä ihminen voi kuvitella siis käytettävän sodan juhlumuksissa, niin on käytössä siellä. Valtava aivopesumekanismi lapsia kohtaan, näitä vangittuja, esimerkiksi näitä jesidivähemmistöön kuuluvia. Että siellä on raportteja näistä jesidiperheistä, jotka on vangittuja, joista sitten naisista tehdään orjia, seksiorjia, niin siellä sitten näitä lapsia aivopestään ja muuta tällaista. Se on vaan niin kuin ihan käsittämätöntä julmuutta. En mä siihen oikein muuta pysty sanomaan. Tuo on lyhyen vastauksen. Mikä on USA ja Venäjän intressi Syyriaan? Onko se öljy vai mikä? Venäjän intressi on ilman muuta säilyttää tärkein Lähi-idän liittolainen.
Venäjällä on siellä Tartusissa laivastotukikohta. Se on ollut siellä 60-luvulta saakka. Nyt kun Venäjä haluaa uudestaan olla niin kuin merkittävä maailmanpoliittinen toimija, niin tämä on ihan ehdoton, niin kuin ehdottoman tärkeä juttu, että tämä säilyy tämä läsnäolo siellä niin kuin Syyriassa ja että siellä on Syyriassa on sellainen hallinto, joka tätä liittosuhdetta on kykenevä jatkamaan. Yhdysvallalla on sitten monen näköisiä intressejä, mutta sehän on niin kuin totta, että tämä Syyrian hallinto on ollut sellainen yksi näistä hallinnoista, jota Yhdysvallat on pitkään yrittänyt kaataa. Että eihän tämä ei ole niin kuin mikään uusi juttu. Että se on yleisesti tiedossa, että tämä Baath-hallinto Syyriassa, niin se on melkein kuulunut siihen pahuuden akseliin, johon Yhdysvallat jossain vaiheessa laski Iranin ja Pohjois-Korean. Se perustuu pitkälti siihen, että Syyrialla on ollut tämmöinen, niin kuin, se ei ole suostunut siihen niin kuin määrittelemään ulkopolitiikkaansa sillä tavalla kuin esimerkiksi Saudi-Arabia, nämä paikalliset sunnimonarkiat on. Et siinä on niin kuin isoja intressejä molemmilla näissä. Mutta siis lyhyesti sanottuna, niin Yhdysvaltain kansallisessa intressissä tämä Syyria ei ole niin iso numero, mitä se on Venäjälle. Ja me nähdään se tällä hetkellä. Venäjä on vaan yksinkertaisesti valmis pistämään enemmän panoksia kuin Yhdysvallat. Sitten tästä tilanteesta Turkin puolella. Turkki on nyt sitten tämmöiseksi portinvartijaksi tästä niin kuin tehty EU-toimesta. Mä olen tätä seurannut pitkään, tätä kaupankäyntiä, joka tässä on ollut. Siis sen perustallahan on se, että Turkki on ollut virallinen EU-hakijajäsen tässä nyt sitten sieltä vuodesta 2005 saakka. Mitään toivoa siitä, että Turkki tulisi niin sanotusti EU-kuntoon, niin ei ole ollut ainakaan vuodesta 2008 eteenpäin, mutta unionissahan tätä on roikutettu tätä jäsenyyttä eteenpäin kaikki nämä vuodet. Ja nyt sitten se ei näyttäytynyt minkäänlaisena ongelmana niin kauan kuin ei ollut mitään suurempaa tarvetta saada Turkilta jotain selkeitä niin kuin tekoja tai vastapalveluksia. Mutta nyt sitten kun tämmöinen tilanne tuli ihan konkreettisesti se tilanne, että eurooppalaisten maiden johtajien on pakko kävellä sinne Ankaraan ja ilmoittaa presidentti Erdoganille, että me halutaan nyt, että sä suljet niin kuin portit, ettei täältä ei pääse enää yhtään pakolaista tulemaan Euroopan puolelle, niin Turkin hallintohan löi sitten kaikki ne kortit pöytään, mitä sillä on, ja tämä EU-jäsenyys, kun niitä neuvotteluja ei ole missään vaiheessa aikaisemmin katkettu, vaikka tämä maa on menossa täyteen diktatuuriin, niin Erdoganhan löi kaikki nämä EU-jäsenyysneuvottelut tähän niin kuin neuvottelupöytään, ja siinä ei sitten EU ollut muuta mahdollisuutta kuin ilmoittaa, että jäsenyysneuvotteluja kiihdytetään samaan aikaan, oikeusvaltion Turkissa täysin murskattu, oppositiolle ei ole oikein minkäännäköistä elintilaa, journalisteja on vankilassa enemmän kuin Iranissa, Kiinassa ja Venäjällä yhteensä. Tällaiseen tilanteeseen joutuu silloin, kun merkkejä ei osata lukea aikaisemmin eikä tavallaan niin kuin puututa aikaisemmin tilanteeseen. Ja sitten kun se pakkorakko, missä yhteistyötä on pakko tehdä, niin sit ollaan tässä tilanteessa. Mutta nythän me tietysti kuullaan paljon siitä, että ei tässä ole mitään hätää, että Turkkihan hoitaa pakolaiset, siellä on leirintä kaikki. Mutta niin kuin mä tuossa aikaisemmin totesin, niin maassa on yli 2,5 miljoonaa syyrialaista ja niistä 200 000 on vaan leireillä. Mitä yleiskuvaa on vaikea antaa siinä mielessä, että tietysti syyrialaiset on hyvin monenlaista väkeä. Siellä on rikkaampaa ja koulutetumpaa väestöä ja sitten siellä on rutiköyhää porukkaa. Tämän köyhemmän väestön kohtalo Turkissa on se, että he joutuu sinne maataloussektorille, joka Turkissa on kuitenkin edelleen yksi talouden pääsektoreista, polkemaan palkkoja, tekemään käytännössä melkein ilmaiseksi töitä. Ja tämä tietysti sitten harmittaa niin kuin turkkilaisia maatyöntekijöitä, koska nämä syyrialaiset polkevat nyt siellä palkkoja. Sitten leirien ulkopuolella olevat ihmiset on myöskin niin kuin hyvin huonosti kaikkien näiden niin kuin,
palveluiden ja huollon piirissä. Sitten niillä, joilla on paremmat verkostot ja ammattitaito, niin he on tietenkin pystynyt sitten rakentamaan elämänsä Turkkiin, tekemään, perustamaan sinne bisnestä, vuokraamaan asunnon, järkevän asunnon näistä isommista kaupungeista. Mutta siis tämä niin kuin enemmistön kannalta, niin tämähän on ihan mahdoton tilanne niin kuin pidemmän päälle tämä tilanne Turkissa. Tässä on näitä lukuja. Tämä keskeisin ongelma on se, että Turkki soveltaa tätä vuoden 51 Geneven pakolaissopimusta vain tietyltä osin. Ja se tietyltä osin tarkoittaa semmoista, että siinä on tämä maantieteellinen määrä, että itse asiassa sitä soveltaa vain niihin, jotka tulee Turkkiin Euroopasta. Ja nythän me puhutaan ihan muista ihmisistä, me puhutaan Syyriasta tulevista. Ja näihin sitten Turkki ei sovella tätä pakolaissopimusta, eli ne ei ole tämmöisen maailmanlaajuisen pakolaissopimuksen piirissä, eikä heitä koske nämä samat edut, mitä tämän Geneven pakolaissopimuksen mukaan pakolaisille pitäisi kuulua. Se käytäntö on tosiaan se, että kysymys on tämmöistä väliaikaisesta suojelusta ilman esimerkiksi työlupia ja pysyvää oleskeluoikeutta. Ja tämä on tietenkin yksi perusongelma silloin, jos me ajatellaan, että jos Syyriaan ei voi palata ja nämä ihmiset pitäisi saada asutettua Turkkiin pysyvästi, niin se elämänhorisontti näyttää kyllä huonolta, jos tämä lainsäädäntö on tällainen, että se ei tavallaan mahdollista sitä pysyvää oleskelua niin kuin lainmukaisesti maassa. Ja tosiaan tämäkin suojelu, mikä on olemassa, niin se on näiden virallisten leirien asukkailla pääosin, eikä ulkopuolella olevilla. Selkeä enemmistö on kuitenkin leirin ulkopuolella. Sitten tässä on tämmöisiä tiettyjä erikoisuuksia tässä Turkin pakolaispolitiikassa, mitkä perustuu tämän vallitsevan puolueen niin kuin maailmankuvaan, ideologian, agendaan. Katson tuosta. Lähtökohtaan pitäisi olla se, että kaikkia pakolaisia kohdellaan samanveroisesti, mutta Turkissa tämä tilanne ei ole se. Tässä on selvää painotusta sen mukaan, että miten Turkin poliittinen johto ajattelee, että mitkä ryhmät on heidän oman politiikkansa niin kuin kannalta suotuisia pakolaisia. Tämä nyt on tarkoittanut sitä, että Syyrian sunniarabeihin on suhtauduttu paljon myötämielisemmin kuin johonkin muihin ryhmiin, esimerkiksi shioihin, kurdeihin, druuseihin, jesideihin, siis näihin vähemmistöihin. Ja tästä on tehty ihan tutkimustakin ja sitten tämä, niin kuin, tämä tämmöinen niin kuin eri uskontokuntiin jako ja sen politisoituminen, niin se vaikuttaa sitten myös Turkin sisällä sikäli, että Turkissa itsessään on hyvin laaja tämmöinen alemmin vähemmistö, jotka on tämmöinen synkretistinen islamilainen ryhmä, jotka on aina pelännyt tätä sunnienemmistön dominoivaa asemaa, ja sitä pelätään varsinkin nyt, kun maassa on niin kuin hallitus, joka on nimenomaan edustaa poliittista islamia ja pyrkii rakentamaan tämmöistä niin kuin sunniturkkilaista valtiota, jossa se kansakunta määritellään sen sunniturkkilaisuuden mukaan, niin nämä alevithan on sieltä aika huolestuneita sitten tästä pakolaispolitiikasta siinä mielessä, että näitä Syyriasta tulevia sunneja asutetaan nyt sitten näille alueille, missä nämä alevit on perinteisesti asunut, että se herästää siellä niin kuin paikallisesti skismaa. Nämä on tämmöisiä asioita, jotka niin kuin ei tämän EU:n pakolaispolitiikan ylevien periaatteiden niin kuin sisällä niin kuin ollenkaan tuu ilmi. Kaikkein oleellisinta tässä on se, että Turkkihan on tietysti kiitettävä siitä, että se on ottanut vastaan alun perin varsin avokätisesti valtavan määrän syyrialaisia. Tämä ei ole mitenkään itsestään selvää. Turkissa on samanlaista semmoista syvien kansan
rivien epäluuloa muukalaisiin kohtaan, mitä kaikissa maailman maissa on, ja se on niin kuin ihan olemassa oleva asia myös Turkissa, mutta tämä myytiin tavallaan niin kuin kansalle, turkkilaisille silloin aikanaan 2011 semmoisella ajatuksella, että kun Turkki on ollut aikanaan näillä alueilla dominoiva valta, Turkin tasavaltaa edeltävä Osmanivaltiohan oli 600 vuotta se hallitseva mahti Lähi-idässä, ja esimerkiksi Syyria on kauttaaltaan ollut aikana Osmanivaltio yksi provinssi, niin tätä on tässä Turkin hallitsevan puolueen AKP-ideologiassa, niin tämä on perusteltu tällä tavalla, että on tämmöinen historiallinen velvollisuus vastaanottaa näitä ihmisiä, jotka on, niin kuin, joiden kanssa ollaan oltu tavallaan samaa leiriä niin monta sataa vuotta. Mutta ehkä se tärkein niin kuin pointti tässä oli se, että Turkin johto kuvasi tämän Syyrian konfliktin tietyllä tavalla. Se kuvasi sen sillä tavalla, että siinä konfliktissa on kyse siitä, että vähemmistöä Syyriassa, vaan 10% kansakunnasta edustava alaviittihallinto, Bashar al-Assadin alaviittihallinto, sortaa enemmistönä olevia sunneja, tappaa niitä. Ja tähän perustuu se Turkin johdon niin kuin ajatus siitä, että tämä ei voi olla oikeutettu, tämä koko Syyrian valtio tai sen hallinto, että se pitää muuttaa. Ja sitten kun tämä arabikevät puhkesi 2011, niin ihan ensin Turkin johto yritti neuvotella puhumalla niin kuin Assadille, että nyt tästä pitää saada jotain muutosta aikaan, mutta sitten kun tämä ei mennyt perille, niin sitten alkoi tämmöinen hyvin aktiivinen, aggressiivinen näiden sunnikapinallisten aseistaminen, rahoittaminen ja tukeminen, jotta tämä Assadin hallinto saataisiin kaadettua. Ja se perusajatus silloin 2011 oli se, että kun laskeskeltiin, että tämä on kerran vähemmistö, joka tätä maata johtaa, ja että enemmistö on sunneja, niin ilman muuta se hallinto kaatuu, kun sitä vaan lähdetään aseellisesti kaatamaan. Ja silloin ilmeisesti, vaikka turkkilaisten ja Turkin poliittisen johdon pitäisi varsin hyvin tietää, että tämä ei ole ollenkaan tällainen tämä asetelma, koska siellä on hyvin iso joukko sunneja seisoo tämän Syyrian hallinnon takana. Mutta he lähtivät tästä ajatuksesta. Ja ideana oli se, että tämä hallinto kaatuu 3-6 kuukaudessa. Ja siksi ajaksi, kun tämä hallinnon kaataminen on käynnissä, niin Turkki vastaanottaa pakolaiset, jotka tässä sodasta niin kuin syntyy. Ja näille ei tarvitse antaa mitään universaaleja pakolaisstatuksia, pelkästään senkin takia, että se on hyvin lyhyt aika. He on vieraina täällä meillä, ja sitten he voi palata takaisin kotimaahansa, kun Assadin hallinto on kaadettu ja sinne on saatu sunnikonservatiivinen johto Syyriaan. Niin kuin, tämähän oli tämä Turkin poliittisen johdon idea oli silloin se, että tämä arabikevät tai kansannousu on tämmöinen mahdollisuus, jolloin nostetaan nämä sisarpuolueet näissä maissa valtaan ja jotka on sitten niin kuin Turkille myötämielisiä ja siitä jollain tavalla riippuvaisia. Ja tätä saatiin aika useampi vuosi saatiin niin kuin myytyä tämä ajatus siitä, että meidän pitää olla nyt vieraanvaraisia ja ottaa nämä ihmiset hetkeksi vastaan ja sitten he palaa taas takaisin kotimaahansa, kun tämä sota on ohi. Mutta tässä viimeisten vuosien aikana niin on käynyt selväksi, että tämä sota ei todellakaan sillä tavalla mennyt, että iso osa syyrialaisista ei itse asiassa ole palaamassa mihinkään, ei ole mitään mihin palata, niin nythän tämä, on, niin kuin tämä yleinen ilmapiiri Turkissakin on selvästi muuttunut pakolaisvastaisemmaksi ja siellä on, tulee aika paljon raportteja siitä, miten eri etniset ryhmät ottaa yhteen, varsinkin siellä rajan pinnassa, varsinkin niissä kaupungeissa, missä on paljon Syyrian pakolaisia. Ja se on sillä tavalla niin kuin ymmärrettävä reaktio tietysti, että vaikka Turkki onkin melkein 80 miljoonainen kansakunta, niin 2,5 miljoonaa uutta ihmistä on valtava määrä ihmisiä, niin kuin, ne väkisinkin muuttaa sitä sosiaalista ja taloudellista niin kuin asetelmaa näissä kaupungeissa. Ja se aiheuttaa monennäköistä kärhämää ja erinäköisiä turhautumisia ja kaikkea, mitä nyt vaan voi kuvitella. Se ongelma on tosiaan, ja mitä mä kutsun
jonkunnäköiseksi aikapommiksi Turkissa on nimenomaan se, että kun tämä lähtökohta oli tällainen, niin mitään semmoista integroitumiseen tähtävää pakolaispolitiikkaa Turkissa ei ole harrastettu, kun oli ajatus vaan siitä, että kysymys on lyhytaikaisesta vieraista. Jossain vaiheessahan Turkinkin on ratkaistava se, että mitä näiden ihmisten kanssa sitten tehdään. Et jos millään vähänkään lyhyellä aikavälillä ei ole niin kuin ajatusta siitä, että enemmistö syyrialaiset pääsisi kotimaahansa palaamaan. Ja vieläkään tämän asian eteen ei mun käsittääkseni kauheasti mitään tehdä. Ja siinä mielessä se pakolaissopimus, jonka EU silloin maaliskuussa sai Turkin kanssa aikaiseksi, niin se on tämmöinen niin kuin jonkunnäköinen, se on nähtävä jonkunnäköisenä lyhyen aikavälin ratkaisuna, koska mä vähän paha pelkään, että kun jolle tätä integraatiota Turkissa pystyy tekemään, niin se tilanne jossain vaiheessa kärjistyy uudestaan. Sieltä niin kuin pyrkii enemmän taas ihmisiä lähtemään eteenpäin. Tällä hetkellä se ei vaan ole ongelmallista just sen takia, että myös Kreikasta ei pääse eteenpäin. Että se, monet ihmisethän kuvaa sitä, että on loukussa Turkissa. Ja nyt tällä hetkellä se tilanne on Kreikassa hyvin vastaavanlainen. Mä tuossa aikaisemmin kuvasin sitä, miten tämä Syyria on erilaisten, niin kuin, että on erilaisia tasoja, millä sitä sotaa käydään ja minkälaisia erilaisia valtapoliittisia pyrkimyksiä siellä on. Ja Turkki on yksi näistä ulkopuolisista tekijöistä, joka pelaa tavallaan ihan omaa peliä tämän Syyrian sodan niin kuin kustannuksella ja ruokkii sitä tosiaankin. Saudi-Arabia, Turkki, Qatar, Arabiemiraatit on näitä tärkeimpiä tämän aseellisen sunnikapinan rahoittajia ja aseistajia. Ja on ihan selvää, että se kapina olisi kuihtunut kyllä aikoja sitten, jollei tätä ulkopuolista niin kuin tukea olisi tullut. Nyt Turkin rooli tässä on koko ajan niin kuin jonkunnäköisessä murroksessa, koska sielläkin ilmeisesti herätty siihen, että tämä ei tule etenemään niin kuin kuviteltiin, että Assadin hallinto ei itse asiassa tule mihinkään kaatumaan. Ja siitä ollaan tässä nyt viimeisten kuukausien aikana ilmeisesti vähän peruutettu ja keskitytään vaan tällä hetkellä siihen, että Syyrian puolella olevien kurdiryhmien tämä autonominen alue sen syntyminen saataisiin estettyä. Turkkihan on tässä niin kuin aika hyvä esimerkki siitä, minkälainen niin kuin monipuolinen kansainvälinen konflikti tämä on, että Turkin, niin kuin, jos puhutaan strategisesta kulttuurista, siitä miten maa orientoituu muuhun maailmaan nähden, niin vuosikymmeniä Turkin osalta kysymys oli siitä, että mitä ikinä ulkopolitiikassa tehtiinkään, niin tärkeintä oli se, että ei puututa Lähi-idän naapurimaiden niin kuin sisäisiin asioihin. Että se oli niin kuin ihan sellainen ydinoppi Turkin ulkopolitiikassa monta kymmentä vuotta. Ja se ajatus oli se, että siitä ei seuraa mitään hyvää ja on parempi keskittyä niin kuin tämän oman maan kehittämiseen ja sen niin kuin rajojen turvaamiseen. Ja siinä ollaankin oltu sitten hyvin mustasukkaisesti sitä turvattu. Ja se osittain selittää sen, minkä takia tämä kurdikysymyskin on Turkissa ollut niin ongelmallinen. Mutta nyt tässä sitten tämän arabikevän jälkeen, kun tämä hallitseva puolueella on tämmöinen niin kuin ajatus siitä, että Turkki pitäisi uudestaan nostaa Lähi-idän suurvallaksi. Tämä nähtiin tämmöisenä historiallisena mahdollisuutena nämä kansannousut ja varsinkin Syyriassa. Ja tämä kuuluisin lausunto, mikä presidentti Erdoganilla on sieltä vuodelta 2011, niin on tämä, että Syyrian asiat ovat meidän sisäisiä asioitamme. Tämähän on niin kuin uskomaton lause. Ottaa huomioon, että hän puhuu suvereenista kansallisvaltioista, naapurimaastaan, Syyriasta. Mutta sen lisäksi, että se osoittaa tämmöistä niin kuin jonkunnäköistä uusimperialistista valtapyrkimystä saavuttaa niin kuin valtaa naapurimaassa, niin siinä on sitten myös tämmöinen ajatus, että tämä suurvalta-asema tuo mukanaan vastuuta. Että jos sä oot suuri tekijä, niin sulla on myös tietty vastuu. Ja tätä kautta niin kuin selittyy se, että tämä Turkki oli näin niin kuin, otti niin avokätisesti vastaan näitä Syyrian pakolaisia monta vuotta. Et se muutos tapahtui tuossa vuosi sitten, tapahtui aika radikaali muutos, että ne portit vedettiin niin sanotusti kiinni siellä Syyrian rajalla. Sieltä ei
enää päässyt kuin jotain ihan erikoistapauksia, siis ihmisiä, jotka oli jotenkin pahasti loukkaantuneita tai näin. Ja sitten myöhemmin me on saatu semmoisiakin raportteja, että täällä rajalla on jopa ammuttu maahan pyrkiviä pakolaisia. Että se on, siinä on niin kuin hyvin radikaali muutos tapahtunut tässä suhteessa nyt viimeisen vuoden aikana. Ja mä luulen, että se osittain selittyy sitä kautta, että tämä ei mene niin kuin läpi enää tavallisten kansalaisten piirissä tämä ajatus siitä, että meillä on tässä väliaikaisia vieraita. Kaikki näkee, että me on hyvin pitkäaikaisia vieraita ja että se integroiminen on hyvin haastava homma. Tästä pakolaissopimuksesta, minkä Turkki ja EU teki silloin maaliskuussa, niin myönteisiäkin asioita siinä on niin kuin lyhyellä aikavälillä, että se ihan selvästi sitten kesään mennessä niin alkoi vähentää tämmöistä hallitsematonta maahantuloa siitä Välimeren yli. Se sillä osuudella Välimertä niin selvästi myös auttoi estämään näitä hukkumakuolemia, kun tämä salakuljetusverkosto ei ole pystynyt siinä samalla tavalla toimimaan. Et nythän se akuutti tilanne tällä hetkellä ei ole siinä Kreikan ja Turkin välillä niin kuin hukkumisten kohdalta, vaan se on siirtynyt takaisin sinne, missä se alunperinkin oli aikanaan vuosia sitten, eli Italian ja Libyan välille, jossa tämä merimatka on tietysti paljon suurempi. Ja nyt se akuutti kriisi on taas uudestaan siellä, mutta se ei ole siis, ne ihmiset ei ole samoja ihmisiä, vaan ne pakolaiset tulee sieltä syvemmältä Afrikasta, ja se taas perustuu siihen, että mä tuossa aikaisemmin puhuin Libyasta ja siitä, että siellä tämä Gaddafin hallinto ajettiin alas ja tehtiin tämä regiiminvaihtoprojekti ja maa päätyi aivan täydelliseen sekasortoon, niin se tarkoittaa myös sitä, että kaiken näköiset salakuljetusverkostot ja kansainväliset rikollisliikat pyörittää tätä ihmissalakuljetusverkostoa sieltä Libyan kautta tällä hetkellä varsin tehokkaasti, kun siellä ei ole laillista toimivaa hallintoa ollut. Mutta tässä tosiaan tämä Balkanin reitin sulkeminen on ollut vähintään yhtä tärkeää kuin sitten tämä Turkin kanssa saatu diili. Hätäratkaisu, niin kuin mä sanoin. Nythän tämmöisiä samanlaisia diilejä yritetään sitten tehdä Afrikan valtioiden kanssa, koska se paine sieltä on niin kuin kasvamassa. Mutta se on hyvin semmoinen niin kuin vaikea juttu, että siinä pitää moneen kertaan miettiä, että mitkä on sitten tavallaan se porkkana, mikä sille vastapuolelle annetaan. Ja mä luulen, että tässä seuraavien vuosien aikana niin tämä tulee olemaan yksi EU-maiden keskeisiä politiikkalohkoja ja ongelmia se, että miten tätä hoidetaan. Että se ei todennäköisesti toimi niin, että lyödään joku tietty kasa rahaa käteen näille hallinnoille siellä Afrikan puolella ja sanotaan, että pidätte nyt pakolaiset siellä. Et siinä vaaditaan varmaan niin kuin paljon muutakin ja rakentavampaakin politiikkaa. Tässä diilissä on kaikkein ongelmallisinta mun mielestä, että kun Turkkikaan ei tätä Geneven pakolaissopimusta täysimääräisesti toteuta, ja nyt sitä ei sitten tämän diilin aikaansaamiseksi myöskään vaadittu. Siis siihen ei missään vaiheessa tullut siihen neuvotteluihin semmoista elementtiä, että Turkki olisi aktiivisesti niin kuin painostettu tai kannustettu täysimääräisesti toimeenpanemaan tämä Geneven pakolaissopimus, niin tavallaan unioni niin kuin luo siinä myös itselleen jatkon kannalta ongelmaa, koska jos näiden pakolaisten asiat ja olosuhteet siellä Turkissa ja näissä konfliktialueen lähialueilla ei ole kauhean hyvät, niin on aika loogista ajatella, että se paine siirtyy eteenpäin, jatkuu niin kuin tulevinakin vuosina. Kun sen sijaan taas, jos Turkki oltaisiin kehotettu ja kannustettu, painostettu näiden neuvottelujen aikana siihen, että se täysimääräisesti pyrkisi toimeenpanemaan tämän Geneven pakolaissopimuksen plus panostamaan tähän integraatiopolitiikkaan, niin sitten me voitaisiin ainakin niin kuin toivoa realistisesti, että se paine siirtyy eteenpäin, ei ole niin suuri. Nyt se niin kuin todennäköisesti on vaan aikapommi, joka jossain vaiheessa räjähtää käsiin. Ja tässä mielessä niin tämä on varmaan semmoinen asia, mitä mä itse koen, että varmaan jatkossakin, kun näitä sopimuksia yritetään tehdä Afrikan valtioiden kanssa, niin sitten pitäisi jaksaa katsoa vähän pidemmällä aikavälillä se, että mitä me niin
mitä pyydetään, mitä näihin sopimuksiin niin kuin sisällytetään. Et se ei ole vain sitä, että lyödään rahapussi käteen ja ilmoitetaan, että pitäkää pakolaiset nyt siellä. Et siellä täytyy sitten olla semmoista niin kuin integraatiopolitiikkaa olosuhteita, jotta ihmiset ei pyrkisi niin aktiivisesti eteenpäin, jos se ajatus on nyt se, että tätä niin kuin halutaan rajoittaa. Ja nythän sitä oli tietysti pakko rajoittaa, koska Saksaan tuli yhtäkkiä 1 000 000 ihmistä. Mä rupean pian lopettelemaan. Tässä on jotain loppupäätelmiä. Oleellista nyt on tietenkin lyhyellä aikavälillä se, että Syyriassa, Irakissa nämä konfliktit saadaan yksinkertaisesti jossain järkevällä aikataululla päättymään. Varmin tapa, miten ne jatkuu, on se, mitä tässä on tällä hetkellä harrastettu. Eli se, että vaaditaan, että esimerkiksi Syyrian kohdalla, että mitä neuvotteluja ei voi käydä, niin kuin Assad on pistetty pois vallasta. Se on niin kuin varmin tie siihen, että se konflikti jatkuu. Jos kerran vastapuoli, Venäjä esimerkiksi, lyö kaikki panokset siihen, että se Assadin hallinto se jatkuu. Ja sitten myös se, että varmin tapa saada tämmöinen sisällissota jatkumaan on se, että molemmat osapuolet saa koko ajan uusia aseita. Ja näin on nimenomaan ollut tällä hetkellä. Eli tämä tulipalojen sammuttaminen täytyy, se niin kuin pitäisi perustua johonkin toisenlaiseen politiikkaan, rauhan rakentamiseen ja sen painostamiseen. Mutta sitten niin kuin, pidemmällä aikavälillä, niin näähän ei ole siltä vaan mitään uusia asioita Euroopan unionin kannalta, että unionillahan on ollut tätä naapuruuspolitiikkaa tässä ainakin 10 vuotta käynnissä. Ja ne lähtökohdat ja ajatukset siellä taustalla periaatteessa ihan ok, että okei, on järkevää, että panostetaan siihen, että näissä alueissa olisi vähän demokraattisempia hallintoja, että niissä olisi talouskasvua, että niissä olisi tämmöistä niin kuin jonkunnäköistä sosioekonomista tasapainoa syntyisi, niin, mutta miten siihen sitten päästään, niin se on sitten huomattavasti ongelmallisempi kysymys, että mä luulen, että osittain siellä unionissa on ollut vähän ehkä turhankin kunnianhimoisia projekteja siihen nähden, mitä sit on kuitenkin resursseja käytössä. Et me ei voida kokonaisia yhteiskuntia muuttaa, siis yhteiskuntia, jotka on historiallisesta olemukselta hyvin erilaisia kuin eurooppalaiset kansallisvaltiot. Et siinä on niin kuin paljon tämmöistä, siinä pitää funtsia, mutta siis kyllä mäkin sen jaan sen ajatuksen siitä, lähtöajatuksen siitä, että vakaus, vauraus, demokratia, se todennäköisesti on se ainut keino, miten tuota unioni sitten ja eurooppalaiset maat säästyy kaikilta semmoista, mitä me on taas viime aikoina nähty. Tämä naapuruuspolitiikka, joo. Osittain joo. Ja siis kyllähän sitä voisi sanoa niin, että hallintohan on ollut semmoinen, että siinä on nimenomaan tarjottu sekä keppiä että porkkanaa. Että ei se ole ollut pelkästään niin kuin tukahduttamista ja muuta. Että kyllä siinä on niin kuin yritetty monennäköistä, mutta siis niin kuin, paljonhan siinä oli semmoista, esimerkiksi Syyriahan oli maataloustuotannon niin kuin kannalta omavarainen maa, ei sen tarvinnut tuoda ruokaa mistään. Että kyllä se pistää tietysti miettimään, kuinka kova hintaa tästä maksetaan. Mutta tosiaan tämä naapuruuspolitiikan tulevaisuus, sitä EU:ssa täytyy miettiä, että onko tämä valittu linja nyt sitten ollut oikea. Ne tulokset ei ole kauhean rohkaisevia. Ja sitten tämän rakenteellisen tämän pitkän aikavälin siirtolaispaineen kanssa, jos vaikka nämä Lähi-idän sodat saataisiin päättymään, niin siihenhän ei ole odotettavissa seuraavan 20 vuoteen todennäköisesti mitään muutosta, että se tulee pikemminkin vaan kasvamaan tämä niin kuin paine Eurooppaa kohtaan, ja siihen todennäköisesti vaaditaan EU-tason yhtenäistä politiikkaa pidemmän päälle. Miten tiukassa tämä sunnalaisuus ja siialaisuus itse asiassa istuu sitten eri tasoilla, yksilö,
ja tuota, valtio, nyt tuota, Saudi-Arabia ja Iran käyvät sijaissotaa Syyriassa, eikö niin, se pitäisi niin kuin jotenkin huomioida ja auttaa sitä ja ottaa vastaan ja lisätä houkutusarvoa niin omia uskonsuuntia kohtaan ottaa niin kuin vastaan, rohkaisevatko ne millään lailla. Nyt kun pakolaiset suuntautuvat sitten tänne koilliseen, sillä tulee vieras kulttuuri, vieras uskontopohja, siellä on rakennettava näitä moskeijoja ja tällä lailla. Idästähän se aurinko on aina noussut. Joo, tämä on tietysti hyvä kysymys, että kyllähän tästä niin kuin useampikin puheenvuoro on käytetty siitä, että esimerkiksi Saudi-Arabia ei ole ottanut vastaan pakolaisia, vaikka silloin nämä kuuluisat monta kymmenen tuhatta telttaa siellä niin kuin käytössä, jotka olisi niin kuin mahdollisesti, tai niissä olisi mahdollisuus pakolaisia sijoittaa. En tiedä sitten myös, kuinka paljon sitä halukkaita sinne päin olisi menemään, mutta tämä Shia-Sunni-konflikti, se on nimenomaan näin, että Iran ja Saudi-Arabia taistelee tästä vaikutusvallasta tässä alueella. Ja osittain se on sitten semmoista niin kuin aitoa näiden islamin pääsuuntausten välistä niin kuin historiallista kiistaa, mutta sitten sitä on tietysti hyvin pitkälti kysymys on myös siitä, että sitä poliittisesti ruokitaan ja käytetään vallanteon ja politiikan teon välineenä. Mutta kyllä se ilman muuta hyvin keskeinen tekijä tässä Syyriankin tilanteessa, ei siitä mihinkään pääse, että siinä on tietynlainen, niin kuin puhutaan, shialainen puolikaari, joka sieltä Iranista ulottuu Libanoniin Syyrian kautta, ja varmasti Iran haluaa niin kuin siitä pitää kiinni, ja sitten taas Saudi-Arabia sitä vastustaa, sitä Iranin vaikutusvallan kasvua. Kiitoksia. Tässä oli mun esitys. Sitten voidaan ottaa kysymyksiä. Aika lopuksi Yle viittaa justiinsa, että tuo Aleppo alkaa olla niin kuin ohi ja Assadin kaatumiseen ei usko enää kukaan, mutta Assad taas toivoo Trumpin kanssa tekemänsä jonkunnäköisen diilin. Ja mitä itse arvioit tästä? Että onko tämä Yle, josta nyt epäillään, että Yle ei enää oikein normaalin tiedonvälitykseen, niin onko tämä nyt ihan huuhaatta vai? Meneekö tämä, niin tämä peli sillä lailla, että Mitterrandista tulee ulkoministeri ja Lavrovin kanssa neuvotteleekin nyt Kerin sijasta Romney, ja sen jälkeen tätä mä oon ihmetellyt, että millä mandaatilla Jenkkien ulkoministeri on sitten neuvotellut, jos siellä ei demokratiaa kukaan ole niin kuin tuolla Syyriassa itse asiassa ajamassa sitä demokratiaa. Millä mandaatilla ja mitä se on oikein neuvotellut sen Lavrovin kanssa? En ole mitään sanoa aikaan. Se on selvä, mutta jos tämä niin kuin tällainen peli on niin kuin esitit, niin... Joo, siis nyt tässä eletään tietysti mielenkiintoisia vaiheita näiden molempien asioiden kohdalta, että nythän ollaan ensimmäistä kertaa Syyriassa siinä tilanteessa, että Syyrian hallinto voi oikeasti ajatella, että se voittaa tämän sodan. Että tämä Aleppon kukistuminen on kuitenkin niin merkittävä asia, sekä symbolisesti että ihan faktuaalisesti. Että siellä ei enää tämän jälkeen niitä kapinapesäkkeitä, sinne jää se Idlibin alue, ja siitä ei voi tulla mikään enää semmoinen oppositiokeskus, mitä länsimaat tukisi, koska se on täysin näiden al-Nusran ja jihadistien niin kuin määrittelemä se sunnikapina osa siellä. Sitten toinen puoli on nimenomaan tämä, että mitä Yhdysvallat sitten tämän uuden hallinnon aikana tulee tekemään, mitä se tulee Trumpin aikana tekemään. Meillä on niin kuin hyvin vastakkaisia näkemyksiä tuntuu olevan siitä, että mitä Trump oikeastaan tulee tekemään. Että mä olen nähnyt sellaisia huomioita, että Trump oli just sanonut tämmöisen lausunnon antamaan, että hän tulee lopettamaan tämän regiminvaihtopolitiikkapyrkimykset niin kuin Lähi-idässä. Ja se niin kuin sillä tavalla kuulostaa mun korvissani aika hyvältä ajatukselta, mutta sitten toisaalta hän saattaa ihan seuraava lause tulla jotain aivan niin kuin muuta, että hän julistaa joku ristiretken islamiin vastaan tai jotain vastaavaa. Että siitä on hyvin vaikea niin kuin sanoa, mitä se sitten konkreettisesti tulee olemaan, mutta mä luulen, että siinä tulee olemaan tämmöistä niin kuin jonkunnäköistä vähän niin kuin joissakin asioissa sit niin kuin poukkoilua. Mutta kyllä se on mulla vähän kysymysmerkki
just tämä Venäjä-suhdekin, mitä se sitten loppujen lopuksi tulee olemaan, että tota, hyvin vaikea mennä sanomaan. Mä, Syyriassa selvästi kysymys on siitä, että Syyrian hallinto yrittää ratkaista tämän pelin nyt ennen kuin se Yhdysvaltain uusi hallinto on kasassa. Että sitten tavallaan niin kun ne, se on tavallaan se asetelma on siinä, niin kun se, siinä mallissaan, ettei siihen enää jää semmoista niin kun, oljenkortta, että sitä uudestaan lähdettäisiin sitä kapinaa niin sanotusti lietsomaan ulkovaltojen toimesta. Ja sitten jos se Yhdysvallat siihen lähde, niin sitten mä luulen, että nämä luovuttaa nämä korvaan kuiskuttelijat, jotka tätä aikanaan on sitten omat osaltaan niin kuin Yhdysvalloille korvaan kuiskutellut, että nyt kun pistetään pökköä pesään, siis mä puhun Saudi-Arabiasta ja Turkista ennen muuta, niin sitten tämä saataisiin niin kuin homma toimimaan. Mä luulen, että nekin siitä sitten luopuu kyllä siinä vaiheessa. Se, että tuleeko Syyrian sitten rauha tästä, niin se on sitten vähän vaikeampi kysymys, että siellähän on sitten paljon ratkaisemattomia kysymyksiä ja siellä saatetaan sotia, pikkusotia tai jälkeen kyllä, että yksi tämmöinen niin kuin kysymysmerkki täysin on tämä Syyrian hallinnon ja sitten näiden autonomisen alueiden itselleen perustaneen kurdien suhde. Se on hyvin kompleksinen. Ne on tällä hetkellä tässä jihadistien vastaisessa taistelussa monesti vetänyt yhtä köyttä, mutta me tiedetään, että sitten kun se paikka tulee, että yhteisiä vihollisia ei enää ole, niin ne saattaa sotia keskenään sitten taas. Koska mä en oikein usko, että Assadin hallinto hyväksyy sellaista ajatusta, että Syyrian kurdeilla on siellä Syyrian sisällä joku niin kuin kovinkin itsenäinen alueensa. Että siitä varmasti väännetään sitten vielä. Ja toinen kysymysmerkki on sitten se, että mitä täällä sunnikapinalle tapahtuu, että kuinka paljon sinne jää semmoisia pesäkkeitä ja onko tämä hallinto valmis tulemaan yhtään vastaan esimerkiksi niin kuin sen järjestelmän avaamisen kannalta, että pystyykö se ottamaan mitään siitä oppositiosta tavallaan niin kuin vastaan ja neuvottelemaan jostain asiasta. Nämä on niin kuin kysymysmerkkejä ihan täysin toistaiseksi. Semmoinen kysymys, jos sopii, niin mitä näet tässä, kun Turkki on kuitenkin ottanut sotilaallisesti haltuun kohtuullisiin maakaistoihin ja Syyrian pohjoisosista, mikä jo tavoite, haetaanko se jotain vipuvartta tulevaisuuteen vai mitä se voi olla? No mä näen sen, että siinä on niin kuin kolmeportainen tavoite. Et ensimmäinen tavoite on katkaista tämä kurdien autonominen alue. Toinen tavoite on saada sinne tosiaan tämmöinen Turkista riippuvainen sunniryhmien porukka, jos varsinkin siinä tilanteessa, jos Syyrian keskusvalta jää niin kuin heikoksi, niin sittenhän se on tämmöinen Turkille myötämielinen porukka siellä, jonka kautta voidaan niin kuin vaikuttaa Syyrian kehitykseen. Ja sitten kolmantena tulee sitten tämä jonkunnäköinen epämääräinen taistelu tätä ISISistä vastaan, että jotenkin sekin pitäisi siitä rajanpinnasta saada pois. Ja nämä kolme tekijää sitä nyt määrittelee, mutta kyllä tämä niin kuin ihan selvästi se avainkysymys on tällä hetkellä se, että tämä autonomisen kurdialueen muodostuminen halutaan katkaista. YK on suojeluvastuun periaatehan ei toimi alueella. YK on hampaaton, koska Venäjä ja Kiina torppaavat. Niin, siis se on se perus KV-politiikan ongelma tällä hetkellä, että mitään mekanismia meillä ei tällä hetkellä ole, joka sen tavallaan sen pattitilanteen siellä turvallisuusneuvostossa laukaisisi, mutta se on sitten moniseikkeinen juttu, että Irakin kohdallahan Yhdysvallat päättisi toimia itse ilman tätä oikeutusta, tulos oli katastrofaalinen ja Venäjä ei sitten taas ihmisoikeudet juurikaan kiinnosta. Erdogan on tiukka neuvottelija ja on rakentamassa tätä Osmanien uutta suurvaltaa ja kurdit on pahoja vihollisia ja paljon on muitakin vihollisia, mutta niillä on nyt, Erdoganilla on nyt ydinase, Naton ydinase siellä varastossaan. Voiko hän kiristää esimerkiksi USA:ta tai Natoa, jotta hän saa sen pitää ja jopa käyttää? En mä oikein usko, että siellä on tosiaan Incirlikissä on tämä lentotukikohta, mikä on Yhdysvaltojen käytössä, mutta se on, ja siellä on sitten myös Turkin armeijan tukikohta, mutta ne on niinku erilliset ja Yhdysvallathan ei virallisesti koskaan myöntänyt, missä heillä näitä ydinaseita on ja väliin tulee raportteja, että he siirtää ne sieltä pois, mutta en mä oikein usko,
Erdogan pystyy sen asian kanssa kiristämään. Se, mikä Yhdysvallalla on tässä ongelma, on se, että nyt kun tämä iso tilanne luetaan tämän Venäjän vastaisen niin astakkainasettelun kautta ja unioni touhua tämän pakolaispolitiikan kanssa, niin kumpikaan näistä tahoista, jotka pystyisi jollain tavalla siihen Turkin kehitykseen, varsinkin Yhdysvallat, niin ne ei juurikaan käytä sitä korttia, että ne painostaisi Turkkia johonkin tässä tilanteessa. Että, ja se aiheuttaa harmaita hiuksia hirmu paljon tällä hetkellä Washingtonissa, se Turkin kehitys. Mutta siinä on niin kuin liian monta. Yhdysvallat on vähän jäänyt näiden liittolaistensa politiikan niin kuin vangiksi, että se tavallaan vaikutusvalta, mikä Yhdysvalloilla on, tulee näiden liittolaisten kautta siellä alueella, mutta sitten kun nämä liittolaiset kaikki ajaa ihan omia agendojaan, niin sitten siinä on niin kuin tämmöinen dilemma, että ei se vaikutusvalta itse asiassa kuihtuu siihen, että näiden liittolaisten kanssa ei päästäkään mihinkään yhteisymmärrykseen. Tätä onko vielä yksi kysymys ja sitten taitaa aikamme loppua tänne. Joo, mulla on semmoinen kysymys tuosta Turkin presidentin ja Putinin suhteista, että onko ne vain niin kuin henkilökohtaisia suhteita, että vähän lähentymistä on ollut vai onko siinä jotakin pidemmällekin kenties saatavissa? No se on semmoinen kompleksinen suhde, missä molemmat niin kuin pyrkii hyödyntämään toinen toisiaan. Tässä on nyt sellainen, voi sanoa karkeasti 10 vuotta on semmoista liittolaisuutta takana, jossa on näitä yhteisiä energiaprojekteja, taloudellista integraatiota, kauppaa, bisnestä, kulttuurivaihtoa, turismia. Mutta ennen kaikkea Turkilla on tämä maakaasuriippuvuus, 55% maakaasusta on sitä Venäjän kaasua. Ei se tunnu Erdogan ainakaan häiritsevän. Sitten tässä on tämä yhteisenä elementtinä on tämä länsimainen vastaisuus, että ne molemmat sitä niin kuin hyödyntää. Mutta mä sanon aina, että ei niistä tule mitään petikavereja. Ne on niin monessa maailmanpolitiikan asiassa kuitenkin vastakkaisissa leireissä. Mutta ne pystyy tarvittaessa aika pitkällekin niin kuin menevään yhteistyöhön. Ja leimallistahan silloin on ollut viimeisen 10 vuoden aikana se, että kaikki nämä poliittiset erimielisyydet on niin kuin unohdettu. Et nyt vasta Syyriassa panokset oli tosiaan semmoiset, että ei niitä voitu enää unohtaa, mutta nyt sitäkin normalisoidaan. Mutta Venäjä on siinä kuskin paikalla, se leimaa sitä. Kiitoksia.